Mitäs täällä on tapahtunut? Vai kaikkee. Sanotaan suoraan kaikkee. Do you want to join? Mm. Mut Pate on tehnyt tuossa perusjantterin loadouttia, niin siltä voi ehkä kimpata tuon no, M4, aloitukset. Fuck off. Mistä se M4 sai? En mä tiedä. Loadoutista. What? How? Niin luoriseksi se jonkun vanhan loadoutin ja sitten se antoi sulle se ottaa se vai? Joo. Mut kuten ei. Näkyy mulle ja tässä pyssys pali paskaakaan mitään. No niin äkkiä sit pois. Tässä on niinku länsimainen pakko niinku tähtäilee. Kauhean asiat alkaa tähtäilee. Niinku kapitalismi pois täältä laivalta. Täältä hyvin jenkiläismäiseltä lentotukialukselta. Tää on se parempi millä pitää tähdä. Mitä minä näen? Äänenvaimeni. Jumalauta. Joo, äänenvaimentimet. Nyt. Saatanan apinat. We are Ruski. We don't use silencers. We make our presence known to the enemy, so it's easier to shoot them. Oliko siinä joku breachi päällä vai? Näinkö minä jenki tähtäimen? Jumalauta, metski. Minä en sano mulle mitään, vittu. Tässä on vaan tämmönen kirjansarja, ja sit tohon ilmestyy tommonen putkelo tohon asemaan. Ylipäätään näenkö minä tähtäimiä? Hei, rautamiekka, ton Paten univormun voit ehkä kopioida tosta. Mutta... miten meillä onkin nää hyvät varustukset? Eikö tää just alkanut? Eikö me pitäis mennä sandaalit jalassa tuolla tai jotain? Että... se on antistasi se. Okei. Okay. Tää militaristinen versio antistasista voisi ehkä silloin kuvailla. Miksi meillä on silti nämä hyvät varusteet, jos me ollaan laittanut? Joku, tykkäätkö sen pistoolista? Ei militaristinen, ei militantti. Se on ihan nätin näköinen pistooli. Toi piippu on vaan hauska. Eikö toi ole integroitu toi silenceri tossa? Ei, tää ei ole silenceri. Ai. Oh well. Sen takia tää onkin hauska. Tulee kauhea homma renaamee nää kaikki mun tai nykyisen loadoutin, että ne on jenkki. Yks mikä on aika hyvä mun mielestäni on, että sä teet niinku yhden loadoutin, mikä on semmonen tosi basic, ja sit tarpeen mukaan sä vaihdat siihen jotakin. Että ei tarvi olla semmoista niinku 1001 erilais loadouttia tuolla arsenaalissa. Mulla kuuntelee toi No Permissions Happyin set-juttu. Sama se juttu. Commanderi voi laittaa sen permission. Sieni laittaa näin kun tulee tänne. Joo, okei. Okay. Älä ei joku ottanut sitä. En mä ottanut. Mä oon vähän ehkä denutellut tässä näin olutta. Laittanut siis vitamiinia niinku partaani. Et mä en ala mitä mitään jotta. Joku tykkää mun pampusta? Toi teleskooppi toimii mun mielestä vaan, jos sä otat sen sidearmin tilalle. Mun mielestä se binoculaaris toimii. Ai toimii vai? Toimii. Mä oon binoculaaris tällä hetkellä. Se on sidearmin tilalla. Ei eikö? Just. Tähän aluspuku ei pahu niin paljon kuin se Yhdysvaltain versio. Perkele. Puhuu. Et paina niin paljon. Mulle et mahu niin paljon morfiini. Toi ei kyllä toimi. Joo, tää periskooppi ei kyllä toimi. Tää siis... on... Tää okay. Pitää ottaa tohon sidearmi tilalle, et se antaa niinku ton periskooppi... Kyllä se toiminnan. Mulla. Antaaks se sulle muka sillä, et sä niinku näet niinku korkeammalta? Oi Jeesus, ootas nyt. Mene vaikka jonkun selätään kokeilemaan. No, mä kokeilin kattel sun naamas, niin jos mä tästä zoomaan, niin mä näen vaan sun naamas. Tartetkin. Hit loadout. Löytyykö se niinku jostain plussasta vai mistä se löytyy se? Ainakin varsin.
mut sit sidearm-versio toimii ainakin itselle. No ainakin tossa toimii toi animaatio. Tai no en mä tiedä toimiks toi. Mä en tiedä. Mä. No, en rupea ihmettele. Ja venäläissotilaat, mehän ei tarvita mitään bandageja tai morfiinia tai epipeniä. Are you sure about it? Nope. Eli kun joku tippuu kiven päältä, niin se on siinä sitten. Palveli maata urhollisesti. Mikäs se Venäjän toi purppuraristin vastike nu olikaan? Onks meillä kettää LMG-miestä? Mulla toi tehtynä ainakin yksi loadoutti. Rauta, ei silencereita. Ei silencereita. No mä otan se vaan mukkaa. Et sä tarvii sitä. Et sä tarvi. Meidän pyh. Pitää larpata, että niitä ei edes ole. Ei silencereita käytetä. Ei tullu mukaan, ei tullu mukaan. Se nyt homoo. Totta, silencerit on kyllä ihan homo toiminta. On kyllä. Homot loukkaantuu, jos sä vertaat silencereita homoihin. Mitäs näitä kertasintojen kanssa? Killed. He dead. Aksu, mitä sä teit? Miksi? Mun pitäis tää on uudempi, mä en edes tiiä. RPG26 vai RSHG2? Tämä. Mä totesin se asiaa, että RPG. Mun... Kun mä menen ei RPG7, ai niin joo, se liikkuminen piti vaihtaa. Tota noin. Mä oon tämmösen kertasinnon mukaan. Ootas niin. Liikkumisesta piti jotain vaihtaa, hemmetti. Niin joo, sekin. Onko se add-on optionsista, saako sen? Ei, se on ihan tota noin ihan tavoista optionsista, sit se on toi custom controls. Sit use action 1 ja use action 2. Ykkönen on se, että se kiipeilee ja sitten use action 2 on se, että tulee interaction menu. Tämä on sama laite. Sitten kun mulla on kaikki defaultti, niin mä en tiedä mihin mä pystyn pistämään mitäkin. No niin, painaa vaan enemmän. Otetaan joku. Painaa vähemmän, mutta myös on vähemmän impaktia. Eikö siis painaa enemmän ja vähemmän impaktia, mutta toinen painaa vähemmän, mutta enemmän impaktia. Mitä vittua tää nyt? Whatever. Mä otan tän 2/6. 2. Osaako jätkät neuvoa, mikä olisi hyvä nappi tohon use action 1 ja 2? Mikähän tuo ääni? Joku lataa jotain. Se Jyysäksen kakkonen ei ole niin pakollinen, että lyökää se ykkönen vaan, jos te keksit kahta nappulaa. Onks toi jenkkisinko? On. Täällä on jostain syystä näitä Jyysetubeakin jostain syystä jännittynyt listalla. Samalla lailla oli viimekin herralki. Niin, mutta me ei edes laitettu niitä siihen meidän custom-listaan, niin silti ilmestyy. Mä luulen, että se on joku tää Liberationin hardcodattu juttu, että pakko olla jotain antitankkeja. Helppa mei! Use Action 1 ja Use Action 2, niin mihin mä voisin pistää ne? Mulla on kaikki defaulttina. Välilyönti on ihan hyvä, kun käyt unpindaamassa sen sieltä yhdestä kohtaa pois. Se löytyy... Weapons, common. Ootas. Mut mulla Spaces on toi Interaction, mä saan ovet auki. Niin, vaiha se pois siitä. Missä? Pestos. Ei. Anteeksi vittu, missä sä olet? Siis common ja sit se on se user default action, niin sieltä ota siitä pois se space. Use tuolla. Default action, space ja enter, okay. Siitä vaan space pois ja sitten siihen tilalle space siihen. Peliin on saatu myös kauan kaivattu ominaisuus hyppimisestä.
hyppyminen videopeleissä. Entäs toi Jusakson 2, mihin sen voisi pistää? Mikä se Jusakson 2 oli? Niin onko se tota Ace Movementti vai mikä se on se? Onko se Enchanted Movement? Okay. Eikö se kakkonen ollut se joku se wheeli pyörä? Kuka sit sanoi äsken? Onks toi nyt sit tota... Okei, joo, eli mistäs mä saan sen Enchanted Movementin? Ja se on siinä Spacessa nyt, kun sä vaihdot sen Use Action 1 siihen. Pitäskö tän piettää jotain? Pitäis. Okei, eli se on jossain. On bunny, fuck off. Tuo hyppiminen ei ole kyllä yhtään se erilaisempaa tosta mun volttaamisesta, mikä olikaan, mikä mulla on nollas. Joo, ei olekaan, mut kykenet sä tekemään tätä. Ha? Ja. Jos mä tää laitan sen tohon vanillavaltin kohdalla, niin toi... Eikö se pitäis toimii sillai? Ihan ok teoriassa. Koitetaan. Joo, muista umpina tässä vanillavaltti. Ah, yes, will do. Koska muuten se tekee ensin sen vanillavaltin ja sit se koittaa kiivetä. Se on hauskaa olosta. Kuulostaa siltä, että sä oot testannut asiaa. Okay. Aivan, kun se ei ottanut sit. Joo, joo, just. Kuvitteliks mä vaan, vai onks niinku kaikki nää toi Venäjän liivit niin aika piukkoi niinku ton kapasiteetin suhteen? En mä tiedä, musta ne tuntuu mahtuva suunnilleen yhtä paljon mitä niihin. Niin no joo, tietysti kun 762 käyttää, niin sekin vie jo isomma tila. Joo, se on raskaampaakin. Niin. Mut eipä tarvi ampua niin monta kertaa, kun se on niin paljon isompi se kaliberi. Joo, kun... I like the way this man thinks. Joo, kun mä sen tesmasin tossa virtuaalissa, että saa ampua pari 3-40 patia liiveihin 5-5-6 ja sit tippuu. Tai no edes reagoi. Mut sit kun ampuu 5 kertaa 7-6-2, niin kuolee. Mitäs mun piti tehdä vielä? Mulla on tää loadout aika valmis, ainakin näin peruspelleilyyn. Mitäks mä vieläkin ottanut niitä pois? Ii jumalauta! Tumma jakso. Ja splinttee. No vittu kun se pakottaa mulle niitä. Joo, meikä on valmis.
Kuin myös valmis. Onko kaikilla radiot? Check. Mulla on ne kaikki. 152. 152, check. 152. 152. Meillä on nää hienot radioanimaatiotkin nyt, kun me pidetään radiosta kiinni. Joo, tietää ainakin painavansa. Se näkyy kolmannesta persoonasta, niin. Joo. Joo. Sen näkee kanssa, kun aseelta poistuu toi toinen. Ah, niinpä onkin joo. Ei, katos päässyt kyllä. Tähän niin kuin näkyy jopa itsellekin, että se ei ole pelkästään tollain. Juu. Pretty nice. Toi, tässä kun me nyt olemme, niin tää olisi aika hyvä vaihe niinku... Meillä taisi olla pari juttu lokasta. No Eepukki on vähän aikaa pelannut, mutta sitten Eksu, niin toi... Millais teillä onnistuu tää medical-systeemi? Etski on vanha jumala. Okei, okay, Eksi on vanha jumala. Vain ja Eepukilla onnistuu kans ihan okosti ainakin mennä. Yeah. Eli ei meidän sit tarvi ampua ketään toisistamme. Jee. Yeah. No Russian roulette. And remember, no Russian. Tänä Russian rouletissa on, että siinä on 5-6 mahis, ettei pamahda. Vaan tässä sitten pamahtaa. Mitä mun piti tehdä? Jätkällä on altti, niin siellä suojella sit vielä sisällä. Jää, en mä edes huomannut. Joku... Protect the mice. Kun mä oletin, että se tuo... Ai, niin joo. Haluatte sitten demonstroida yhden jutun, että toi kypärä ei suoja täältä, tota... Se ei ysi-ihmiseltä suoja. Ei suojannu. Se testat sieltä enää. Toi, joo. Hei mä voisin vaihtaa... Siksi tossa on kuollut ruumis. Commander slottia vaikkapa. Niin päästään eteenpäin, kun eikö sienellä ollut vielä pizza tuloillaan? Joo, taisi olla. Jo nälkä. Syö porkkana, vaat siihen hunajaa, tuntuu hyvältä. Ei tee niin saatana hyvää lasannea tänään, että sä haluat kuulla siitä. Se on niin vitu hyvää. Haluatko sanoa, haluatko mitään melliruokan tänään? No mitä? Meillä oli itse tehty lihapullia, pulled porkki, uusia perunoita. Muut jää. Mä alan kohta ampua. Mitäs vittua? Siis se... Se oli niin sulavaa, se maistui aivan absoluuttisen ihanalta se lasagne. Sitä on tuolla kaapissa, vaikka kuinka paljon mä odotan innoa, kun pääsen syömään sitä huomenna. Niin joo, mun piti kikattaa. Täytyy muistaa kikattaa. Jaa, tolleen se entrancein tuuli toimii. No niin. Pystytkö se kaivaa siihen jotain? Niin muuten, pystytkö sä muuten kaivaa? No mä voin koittaa. Dig small trench. Tuleeko tähän metallinen sitten? Ei tapahdu mitään. Oh, kato, tarvit irttiä. Selvä. Joo, ei. Reagoi samalla lailla, kun siirtäisi kursorin pois tuosta menusta. No bubble active. Niin, jos se... Permissio nyt tulee ihmisille. Niin joo, se... Mikä tuoliike? Katso, alas ja hyppää. Jolly good old times. Eikä edes kuulu stamina. Eli kaatuu väliin. Russian party. Russian raid. Niin oliko se siihen custom kakoseen laitto, piti laittaa joku control-välilyönti, kannatti laittaa, oliko se sille? Hmm. Hyvä mä luin, mä käyn lukkeen uudestaan tuolta. Niin siis voi laittaa, mä otin sen ite just äsken pois. Ah, et se ei oo mikään pakollinen. Ei siis se ei oo. Hyvä. Mikä muuta toi Platoon Serkantin niinku rooli on? Pystytkö säkin menee Zeukseen? En. Okei. Okay. Ei se oo kusuva vaan. Juu. Hei toi, mitenkäs sitten toi... Miettikää joku fobipaikka. Niin, missä me ollaan? Me ollaan tällä mapin nurkassa. Tulkaa helikopteriin miettii sitä.
Okay. Tää on hyvä, kun tässä on nyt vieläkin tää intensiivinen Arma-aloitus musta. Ah, mulle ei oo. Joo, joskus se mullakin jää mukaan päälle, mutta ei tällä kertaa. Mullakin kesti hetki, mutta ei se ole. Mä olen disabloinut musan kokonaan, se ruppi häirittää. Mut ei silti. Ei, mä en halua tällä kertaa ottaa. Ihan vittu hyvä tunnari. Mobin paikkaan. Mä en tiedä kartas mitään, niin mulla on vaikea sanoa. Toi... Joinas muuten säkin toi... Kun sä meet tohon, painat alttiin, niin intercom ja pax ja connect. Mikä altti? Sun pitäis päästä siihen niinku interaction menuun. Eikö se on Windows-nappi? Niin, anteeksi, Windows-nappi, sorry. Intercom, pax. Connect, joo. Sit pystytään puhuu niinku paremmin tässä. Joo. Entä just tabi painaa vai normaali puhe? Ihan tavallinen puhe. Kaikki kyydis vissiin, juu. Rautissa... Takana 5 henkeä, minä plus sinä. Kenenkä me tota joinataan? Siksi me millä kanavalla? En mä tiedä. Ei kai nyt. Radiokanavassa on varmaan ykkösellä siis. En mitään muuta käyttäisi. Ei oo vielä ehtinyt. Joinaa ensi kanssa tohon intercomiin. Mihin? Intercom. Laita paina Windows-nappia sieltä intercomia ja sitten paksi. Päästäkö? Joo. Niin nyt kun sä puhut tavallisesti, niin sä kuulut tosta. No niin, vaunun radios. Niin. Wow. Mihin suuntaan mä lähden suunnistaa tästä? Miten vittu? Ootas nyt hetki, kun mä tulkkaan tätä. Jumalauta, täällä on perkeleesti paikoin vallattavan. Nyt on karttaa vai? Chernarus ei oo ihan mikään pienimmästä. Joo, sen näkee. Tai siis kyllä mä nyt sen tiesin, kun olen sen, että Arma 2 se Daisy-modi pelannut, mut... Tuo... Se Fobi, tota, onks Krutoi-käppi, minkä mä valin? Se on ihan ok. Siinä menee toi valtatie kyljessä. No. Mikä Krutoi-käppi? Siis toi mainlandille, se nipukka siinä, tossa Eastissä. On saaren yläpuolella just toi, mikäli. Ah, juu juu, toi. Mut niin, mitä Deitsetaa olet pelannut? Joo, Deitseta-modi oli hakannut jossain PvE-servus aika kauankin, mut ne sit ruppi paskomaan sitä pikkuhiljaa, ja sit kun ne ruppi paskoo vielä lisää tekemään sit samanlaisen kuin kaikista muistakin PvE, tai no PvP-servuista, niin mä totesin, että jumala, oot nyt riitti. No ne. Et en oo koskenut Arma 2 siitä lähtien. Vielä vähemmän, kun ainoastaan yksi jätkä on pelannut sitä mun kanssa ennen kuin mä lopetin, niin ei oikein huvittanut. Uskon kyllä. Joo. Kyllä se jo... Tässä alue tuolla. Ei ehkä mikään käytännöllisen tapa kyllä hyökätä. Pitäskö nyt joinata johonkuhun? Tossa playeri. Toi, jos te joinaatte muuhun, niin mä sanon sen meidän natsikortin ja sanon, että yksikään mun squadissa ei sit käyt äänenvaimentimia eikä mitään tähtäimiä. No me. Tulka, tulka. Rakkaus tai kuolema. Siellä on vaan vihollisia. No mut kato sit siitä radiotornia. Pistetään joku paikallis hardbassi vaan soimaan paikallisradioa ja käännetään. Niki Brikki! Paikallis meidän puolelle. Cheeky breaky, my friend! Sitten me voidaan ajaa vaan vodka-kärrysiin ladoja suoraan vihollisvaseen. Mä kai sillekin.
Mitä ääni ottaa toi? Sain tulkassa device. Muuten varmaan sit Igorin sukulaiset, mitkä aika vitu vihasii. Uskoon. Älä paljasta enempää, kiitos. Ei, kun mä vaan kattelin, mitä toi mappi kertoo tällä hetkellä. No, ehkä tässä ei siis laskeutunut. Tosta ehkä on. Ei. Onhan. Hekosta saa vielä. Vähän kauniisti simmaas. Mulla se on vähän niinku 10 senttiä ilmassa renkaat. Sama juttu. No, kyllä se vähän ilmassa. Kritisoitteko te mun laskeutumista eteen? Puhutaanko tää mun radio? Nyt se puhuu kyllä. Joo, radiosta kuuluu. Ja kun jää mun käsi vaan. Joku ei mitään. Hei muuten, onks tullu joku päivitys Akree tai jotain, kun mulla ei enää kuulu sitä niinku radioefektiä ääntä, kun painaa niinku radio päälle, ettei tuu sitä bdupt. Mulla ei koskaan tullu. Ei mullakaan. Ainoa efekti, mikä mulla tullu on... Joo. Mä olin päältä. Voi vittu sotua jätkä. Jos et meinaa vastata, niin heitä se seinään tai pistä pois päältä. Joo, mä... Mut kuka muu kuuli tota sen... Tota, radiopuhe, kun joku puhuu englantia ja sanoi, että jotain touchdownista. Ah, se oli mä puhuin tohon, siis intercomiin. Landing. Siis tota, puhdas englannin kieli. Ei siis tossa, noissa hekoissa on modin puolesta näin, se tulee vähän semmoista radio chatter. Senkin saa pois tuolta, kun avaa, painaa eski sinne ylhäällä RHS Game Options, niin sieltä ah, saa... Ah niin, radio chatter, joo. Se täytyy kyllä hoitaa. No, ihan suuri. Game Options. Miten niin turha? Niin RHS-game, heti kun painaa eskiä, niin siinä näkyy vilikkuu semmonen kuin RHS-game. Missä pindataan Advanced Movement? Radio chatteri pois päältä. No mistä pindataan Advanced Movement? Niinkö? Niin. Configure, Controls, Keyboard ja sieltä sitten Show Custom Controls ja paat siihen Use Action 1 vaikka välilyönnin, mutta se piti muistaakseni umpiin tätä joku toinen nappi ennen kuin sitä kannatta käyttää. FOB Alpha is now operational. Commonista se tota noin Use Default Action on Space. Oh, pois. Hei, vedetään pitkään vetoa. Mistä veto, että toi kaikki resurssit menee suoraan mereen? Niin se meni viime kerrallakin. Oikeastaan yksi vaan meni mereen viime kerralla. Nyt näyttäisi tulevan aika kauniisti suoraan alas. Mikä on tuuli? Ei kyllä tuuli. Tuuli menee mereen. Nyt kaarta. En nämmene. Ne saa sieltä kyllä, jos sä pystyt kärräämään sen, niin sä pystyt sen kyllä ottaa se sieltä. joo, mut sitten voi joutuu niinku menee vähän. Joo, nyt joutuu kyllä sukeltelemaan aika paljon. Toista ei joudu ihan sukeltelemaan, se mun mielestä menee tohon ihan rantaan. Joo, älkää turhaa lähtekö hakee tota, mikä menee ton syvempää. Ellei joku välttämättä haluu. Rakenna tähän rantaa. Se on kovin kaukana. No, käykää hake. Millä täs peli suidaan? Mä en osaa. Mihin päin sä haluutte? Tähän mä rakensin. En tiedä, miten se on. Tuossa on. Tuo tänne. Joo, mä yritän. Tää vaan totesi, että mä haluan ladata aseen samalla. Jätkä täysvarustus päällä ui. Luonnollisesti. Eikö oliko se story grade? Se on, joo.
Jaa, meikä bleedaa. Jehei! Mitä sä teit? Mä menin uimaan, se on aina mitä mä tein. Tai sit se saattoi ottaa tossa landingissakin, se oli vähän raffi. Mm-hmm. Niin näin, ei kun mulla tuli se ääne tosa, kun mä menin veteen. E-pukki. E-pukki. Onks sä AT vai LMG? En mä tiedä. Kyllä. You can't say it. Yes. You have to choose. Jaa. Yeah. Joo, ihan vaan sen takia, että pysyy semmonen pieni jokaisella roolilla on niinku tarkoituskin sillä. No, otanko mä sen... Muutenhan se olisi helppo ottaa niinku sillai niinku multitaskata. Se on armas mahdollista meillä. No, otanko mä sen sit, kun mä olen riflemäni? No mä oon jo aika hyvä AT-kitti päällä. Eli mä heitän RPG pois vai? Joo, heitän RPG pois. Jollain meistä puuttuu geari kokonaan, tai se on varmaan ottanut se pois. Joo, kun meni uimaan. Hei, kattokaa, tuolta tulee sienin näköinen jäbä. Sillä ei ole mitään päällä, mutta sillä on NVG:t ja rynkkyä. Mutta olette täällä näin saatanan kaukana, pitää tänne asti kävellä kysymään, että mitä tuota univormoja me käytetään. EMR, vissiinkin. Mitä näin? Oleva. Oisit vaan kopioinut joltakin, kato. Summeri vai mikä? Summeri, tää taitaa olla. E-pukilla on eri univormo. Se on mulla. Erno. Ei vittu, mulla on Flora. Miksi meillä on noi kypärät? No, mitä kypäriä pitäis olla? No, koska toi on vitun OP-kypärä, ei tota pitäis olla edes saatavilla. Siis mikä? Toi Alturoni vai? Tää on vaan niin. Me vedettiin 9 millisellä tästä ja meni läpitte. Okei. Okay. Jaa, no sit mä otan sen kyl pois, kun... Aivan, sinullakin oli päässä se. No kun sikäli kun mä katoin, niin ne protection-palkit ei ollut mitään nollas. Mä bleedan. Vedäks mä suisaihin? Eikö mä... Hiilaa sut. What the dead? Ai niin, oliks tässä se personal... Joo. Mä laitetaan tohon noin vähän... Bandakkeen, noin. Joku perkele heitti mua granaatilla. Joku noista kahdet varmaan vielä tuolla. Sit saat pyytää medikiltä jotakin suolaa. Aineuvo. Ota nyt, kun mä löydän sen tun pakki. Vai oliks tässä sitä pakkia käytössä nyt? Noin. Jaa. Miten tää toimii tää personal aid kitin käyttö? Saatko se käteen tai jotain? So, siis tuolta... Toi, se tarvii vissiin käyttää niinku... En mä muista. Katsotaan mitä toi medical menu haluaa. Jaa, tossa personal... Joo, löytyy. Onnaks sä väärällä henkilöstä nyt? No, ehkä. Kyllä. No kun teillä on kypärät perille. Onks tää se edessä? Oli, joo, kypärät sekoittu. Tullaan. Väärä henkilö hänelle mursu. No vain. Se on minä. Väärä henkilö. Niin se minä. Tätä mä oon koko ajan. Etkä ole. Olepa. Usetat saatan. This is how we start an invasion in Soviet Russia. Noni. Thank you. Vitu. Ai niin, tää pitää vielä seivatakin täällä. Seli. Niin. Saaks tuota dockia ja muutettua, että se olisi vasemmassa laidassa, eikä oikeassa? Mitä muutettua? Tota micro dockia. Me eskist konfiguree. Game, sit layoutti. Niin sieltä pitäisi pystyä muuttaa micro dockri paikkaa. Mulla ainakin se siellä layoutis oli GPS-nä. Mulla kyllä täällä erikseen ACE 3 mikrodata. Joo, mullakin. Just. No vilkas taas. Ota nyt toi kypärä pois. Rautami. Joo. Mm.
tosiaan ilmoitusluontoinen asia, jos haluatte joinata Smirnov-nimiseen squadiin. Meillä on yksi sääntö ja se on Iron Sights Only. En ainakaan liity. Eikö se ollut vielä se silencerit, mutta tuota... Joo, silencerit kans vittu. Mulla on kilpaileva squadi, missä on vapaa mielisempää. Siis... Missä se meidän medikki oli? Minä olen medikki, kuinka niin? Niin paikka. Vapaamielistä. Kuka sanoo vapaamielistä? Kuka vittu sanoo? Tai sä anna verta tai jotain. Mä saat päättää, miten sä hoidat mut kuntoon. Mulla on se pakki. Joka siinä oli vissiin, että täytyy olla hereillä, että sitä voi käyttää. Kyllä. Siihen päätelmään tultiin viime sessiossa. Mm. Miksi Pate on tunkenut tänne jotain sen omaa lempitähtäintä? Mitä tähtä? En ole tähtänyt mitään. G33 on Ei, sitä ei saa pois. Se tulee itsestä sinne. Siis jaa, oikeasti. Okei. Okay. Perkele heti rupeaa sitten. Perkele, nyt jumalauta, saatana. Itse käytät tätä koko ajan, vaan olen siihen. Iska hiesa täällä. Täällä tulee tommosia perkeleitä ilmeisesti ylistä. Ja tämä sankari rupeaa heti sanoa. Odotasko siellä, kun mä oon vielä se, että ei helvetti nyt. M136-enkin. Just tube. Miks se muuten on? Ei kun niin, se on varmaan... Se on käytetty, niin ei sillä. Joo, sinne ilmestyy vaikka mitään ylimääräistä. Niin tuolla toi tota, mikä N-Lavi kanssa käytetty. Niin. Joo. Ne on varmaan näitä Liberationi hardcodattua tai miksikä sanoa. Ei ne hardcodattua, mutta mä kyllä muista, että siellä on semmonen lista tota, mikä tulee aina. Ihan sama mikä oli. Oteta mikä, otetaan kypärä pois. Tuleeko siihen meidän kanssa, niin meillä on samat jottuvat. No onks mulla tähtäin aseessa? No. Laitaanko me piakkoon tekee jotain, niin mä pääsen vielä nuukkaan. Ja mikä on noi jenkkiläiset night vision goggleset? Ui vittu, tulko. Ei ne oo jenkkiläiset, vaan noi ace. Rakkaus tai kuulemma. Noni, siinä on parempi. Ilta. No, siellä lähetään saa. Mulla ei oo mitään loadouttia, hei. No, voit sä multa kopioida? En minä kopioi, kun ei ketään oo engineer, eikä tää oo. Ai niin, joo. No, sen kun sä laitat toolkitin sinne, otat muutaman lippaan pois ja paat toolkitin siis tilalle. No niin, sinänsä. Minä en mitään harrastaa kopioituja loadouttia. No, niin otat vielä kaksi lipasta lisää, lyöt yhden demo-chargen. Täältä voitte lähteä, jos teillä on halu lähteä. Joo, aletaan jo. Kertokaa aikaa, että mihin päin te olette menossa, niin mä tuun perässä. Lähetään tuolle... Tulko. Etski ja Paten lähetään tuolle pitemmälle länkille tuonne. Loput voi sitten iskeä tuosta nopeasta. Piirrä joku karttaa, missä se on, mitä pitkin te menette, niin mä seuraan sit. Siellä on jo. Okay. Kuitti. Niin joo, tuossa staminamittarissa oli tuo paskapuoli, että jos laittaa, että se näkyy aina, niin se näyttää siltä, kun se olisi niin kuin, vajaa, vaikka se on täys. Mm-hmm. Heessä joku meni. Menikö se? Vissiin sanoo menevä Stupakilla. Mennään 343 kanavalle 2. No niin, mehän saatiin hyvät skuoditkin saman tien. Tasapuoliset. Mä oon Aktsun porukas. Juu. Mä tarvii vaan tehdä loadoutta. Okei, varmasti vaan, että sä luulet, että mä oon teidän kaa. No kyllä mä tiedän, että sä oot tommonen heikko, että sä et pysty käyttämään niinku rautatähtäintä. Tää on niinku miesten skuodi. M16 käyttäisi ihan hyvin kyllä. Mikä teidän koulusainio? Me ollaan Smirnov. Mä kysyn. Kysy. Mä vaan huhuilen Aktsuun nimeltä sit radio ylittä. Tuo ryhmä meni
tota 343 niin kakkos channelille otetaanko me toi kolmonen vai? Joo. Ollaan me ykkös channeli. Mut sit 152 mitä sille? 152 command. Joo, missä se on? Et... Se vaan niinku se voi olla ihan ykkös. Okei. Okay. Ykköskanavalla. Suosittelen muuten laittaa tyyliin lyhyen, tee niinku oman radio oikeaan korvaan ja sitten tuo kommentoradio vasempaan. Joo. Erottaa, että koska kukakin puhuu mihinkin. Komento niinku, mikä? Eli se 152. Niin, mut siis mitä meinataan, kun sanotaan, että komento... Eli squadien tiimien välinen kanava niinku. Aha. En tavallaan tuota mikrodakiriin, mutta saa siirrettyä, kun mulla saa tuossa oikeassa alakulmassa. Taa, kun meet eski ja configure, sitten game, ja sitten siellä ylhäällä on välilehti layout, niin sitten sieltä pystyy siirtelemään kaikki HUD-elementtejä. Mulla se on kummallisesti merkattu GPS, mutta muilla se on merkattu mikrodakir. Ja sitten kun Eetu saatu sortattua, niin sitten... Smirnovilla teikäs voitte, liikkeä. Kyllä mä en juokse ton aktuporukan perään sit, kun mä no siis täällä on kaksi E-pukki. Niin, toi restartta game to apply sama, mutta se on fuck off. E-pukki. Juu, älä välit siitä. Okay. No. Luuliks sä, että me odotellaan sua? Sulla on joku saitti käytös, hei come on. Noni, let's go. En mä tiennyt, että täällä on kaksi. Opettele käyttää nimiä verta. Hysny. Hyskys. Kuten varmaan kaikki tietää, niin minkä takia me ollaan täällä Chernaruksessa, niin tän on ottanut militaristisen vallan Igorin serkku Vladim, koska rauhanturvausoperaatio meni niin kamalasti. Vladim otti vallan ja revolution. No niin. Tässä twisti, että Vladim oli alkujaan rauhanturvaaja. Suottaapi olla olematin. Aijan neuvo vasemmalta. Kuulostaa siviililtä. Ja sä oot traktori. Voihan kontakti. Kuis sekasi mursu sulla on noin? Deitsetä ja Arma. Ei kauheesti. Mä tappelin sen jo Deitsetässä. Vähän tulee, että se on täpiä käytettyä, mutta... Joo, ja mä pingaan, kun käytän koko ajan tätä middle mousea, että tää zoomais. Onks kaikilla silleen kamaa, että pystyy kevyttä hölkkää heittämään? Joo. Joo, vajaa 25 kiloa. Mulla on 37 kiloa, että pystyy normaalisti vetämään kevyttä hölkkää. Nois. Russians are strong! Ja hei, kattokaa, että teillä on aktiivisena sitten toi 343 tosiaan. Et joo. Koitetaan pitää mahdollisimman minimaalisena niin kuin sitä 152 käyttöä. 343, mulla on PTT2, pitää mun pistää se PTT1. Joo. Joo, ja set active. Niin, ja tuossa suositeltiin pistämään 343 oikein korvaa ja 152 vasen, jos oikein muista. Tai kumminpäin vaan itse haluu. Sillä ei ole niin merkitys, mutta pääasia, että se toi 152, niin siellä pysyisi sitten niinku vaan squadin välinä, tai näiden kahden squadin välinä kommunikointi. Kuhan itse pysyy kärryillä, että kuka puhuu ja missä ja miksi. Mulla tulee vaan toi mikrodagiri tulee tohon radiokanavan juttu päälle. Niin mä joo, piilota sen mikrodagiri ja ota takas, niin sen pitäisi. Sitten sitä radiojuttuakin saa siirrettyä siellä layoutissa. Juu, mä olen siirtänyt sen vähän vasemmalle. Jostakin vaatii aina restarti. Mä tiedän, mulla ei vaatio. Mulla... Ainakaan toi mikrodaktin siirtäminen ei vaati. Joo, peli niinku vaan sanoo, että ribuuttaa, mut sit kun vaan
piilottaa ja laittaa takaa sen mikrodakirin, niin... Eikä konfissa huonot hommat. Joo, todennäköisesti. Ei toi, muistakaa sitten semmonen juttu, että ei ammuta siviilei, otetaan vankei ei teloteta. Koetaan hoitaa tää mahdollisimman ammattilaismaisesti, niinku kunnon sotilaat. Jaha, napsuu. Hyvin napsuu. Kiisseli kontaktissa tulkan kanssa. Koukataan me Smirnoffin kanssa täältä vasemmalta. Mennään vähän vestiin vai? Jos haluatte hei vaihtaa värejä, niin toi... Mursu ja e-pukki vois toimii taisteluparina, kun teillä on tommonen support loadoutti. Sit minä ja Rauta ollaan vaikka team punainen. Olkaa te. Mikä haluttekaan. Päätä sä väli. Jos haluat. Tota, punainen. He on punasyöinen. Ei ku... Fuck! Fuck you, Jugu. Otetaan me sit vihreä. Siellä vaan. Red is my favorite color. Fuck off. Ihan sullakin punainen. Vähentäkää sitä chatteria, se tota... ...erää vihollisia. Jep. Oh, civilian died. Joo, aletaan ole huudeja. Kattokaa, tarkistakaa targettinne, jos teillä ei ole sata varmuutta, että onko se oma vai vihollinen, niin älkää ampuko. Smirnovi on Tulkan southwestin puolella tai southin puolella. Iskikää vaan sisään, mekin lähdetään sisään nyt. Punaisella tavalla näkyy tyyppi. Orkesta. Niin ja tarkistakaa muuta toi, että teillä on oikea zeroingi käytössä, koska 350 metriä on defaultti AK:is. Vihreä voisi koittaa löytää jonkun kivan aseman, mistä tykittää. Käyttäkää LMG:tä hyödyksenne. Teknikaali. Mis teknikaali? Mä haluun räjättää. Siviili... kaksi siviiliä kuollu. Autovasella. Teknikaali! Mies maassa. Miten me onnistuttiin tappaa kolme siviiliä ja tuhoamaan rakennus tässä ekassa? Joo, terve. Terve. Special Forces. Kolme luotiin ehden ampumaan menemään maahan, mutta... Millainen me rakennus muka tuhottiin? Kuka tuhos rakennus? Siis mä ammuin jo RPG:llä ton. Mutta... Ei sen nyt kyllä mitään rakennus tuhannu. Pysy vaan paikalla. No joo, käänny vaan. Oliko toi teknikali vai siviili? Siviili.
lost a lot of blood. Sä vähän kerkäsit hyvin. No kyllä se näyttäis, et se toimis. Jaa, ei lue. Saako lääkintämies? Ihan just. No, lääkintämies antaa mennä. Joo, ihan just. Lääkintämiestä hiisti puolella. Hänen tulee. Meitä ammutaan sit rauta. Tuolta vestistä. Juu, huomasi. Me otettiin haltuun toi vihollisen teknikaal, niin ammutaan deskillä tonne radiotaurille päin, kun nähdään. Tunnassa... 290 populla tuo mettärajas. Jees. Kuitti. Siviiliauto. Kaksi ysi kasi metäs. Sinne. Ei oikein näe sitä. Se on uppoutunut tohon maahan. Ei sen väliä, että nääks sen takia, että ei ammu meitä tarkasti. Mä lähden tulee sinne. Siviileitä vois kans käydä paikkaa sit. Joo. Hei toi rauta, me paikkaa siviileit. Maja on tuonne ihan pohjoisimmalla. Vestiin päin. joo. Juoksin kaikesta vestimäiselle siviilille. Mä hoitelen täällä siviilejä vielä pystyy. Pistä sä e-bukki asetta tohon konepellille. Katsellaan tonne radiotowerille päin. Taking fire! Mapin mukaan nuo kaksi siviiliä, tai no yksi siviili on kyllä niin likellä tota vihujen paikkaa, että mä kyllä otan lyijystä sit, jos mä menen likellä. Joo. Täällä on vanki. Mulla ei tosin on sitei. Äkää käyttäkö kaikkea ammuksia siitä diskasta. Ei varaa vielä tätä riisupäinkin. Mä oon ampunut hallittui bursteja. Medic! Täpäi. Nikalilla. Tulee niin. Sillä lähdetään valtaa tota sitten heti tän jälkeen. Sama se men suoraan. Pistäpä raudat tolle antautuneelle. Siellä sit ei mulla North Westin puolella tota
noit mäkiin, niin siellä on porukkaa saattaa vielä hengissä. Ilmoittaa, että joku muu tietää, tulette siellä karkuun. No mä kyllä sanoin tonne 343. Aa, no me ei ole 343. Joo. Mitäs tää yksi viili nyt se teknikaali. Jukulla taistelusuunnitelma. Mitäs me tehdään näillä antautuneilla? Pitäisikö tällä yhdeltä siviililtä lainata tätä AOPV:ä, niin sille nää antautuneet? Kommandeerista saa sitä miinusrepu. Mä tuun. Karttaa päivitetty taistelusuunnitelma. Smirnoffi menee Raditowerille Southin puolelta ja sitten Kiisseli menee Northin puolelta metsikköä hyväksikäyttäen. Tämä on kaksi vankia, mitä me niiltä tehdään. Tuokaa ne tähän teknikaalille. Ei ne mahu kaksi sinne molemmat. Joo, mut me vahditaan, niin siis tähän jää toi Mursu ja e-pukki antaa tulitukeen. Kuitti. Joo, me viedään patakaan ne siihen teknikalle. Seklar pressure. Mitä 500? Katsotaan mitä se sanoo. Mut jääs tosiaan tiimi vihreä jää sit tähän antaa tulitukea. Jos tuolla näkyy jotain liikettä, näette että tracereit tulee tuolta mettiköstä, niin tuli on vapaa sinne. Tässä on teille kaveri, pitää seuraa. No. Joo. Hieno mies. Tyylikkäät lasit. Sieltä tulee toinen vielä. Pitääks tähän mennä sisään tai jotain, ettei se despawnaa? Tää juttu. Ei nyt tarvi. Okei, okay, no niin. Mitä meidän insinöörejä nämä on? Mistä? Yes, mitä? Lupa suorittaa. Ottakaa pieni saa hetki, me vielä kasataan jengi. Omaa tahtiin tietenkin. Tänne taloille päin, otetaan sieltä suojaa. Kiitos. Osaks pukkii pahasti? Ei se ei. Säärautamiekka tohon seuraavalla talolla. Joo. Ja tätä ovea ei voi avata. Joo, nää on niinku teitsetä. Aja. Niin. Tai Arma 2. Älä toi seiso siinä, koska tuolla towerilla on porukkaa.
Niinpä tietty. Mikä kiisseli tilanne? Kiisseli ei edennyt tielle, jatketaan tästä kohta. Kuitti. Edetään mekin tästä näin tonne tietä pitkin. Jaha. Southwest kuulosti. Joo, suojaa vaan. Aidolta. Otetaan pieni hengähdystauko samalla. Hei toi, me merkataan raudan kanssa meidän sijainti. Näettekö te meitä? Ette taida nähdä tällä hetkellä itse asiassa. Joo, ei mitään. Kaikki ok? Joo, kaikki on ok. No worries. Noni. Kiertääs tonne pusikkoa kuusille. Joo. Southwestissa no ainakaan näy siltä ketään. Joo. Tosiaan rautsi sitä spacingia sit vähän se. Mm. Et jos tuolta ne tulee jotain RPG:t sattuu tulee meihin, niin ei sit kumpikin olla dödöi. Ellei että sit taktisesti käytä mua niinku lihakilpenä. No, sitäkin mä olen kyllä tehnyt. Mut siinä on jo ihan pointtia, et ku LMG ja RPG. Smirnovi merkkaa sijaintinsa Green Smokeilla. Me ollaan pikkutiellä, tai soratiellä, mikä menee Radio Towerin vierestä. No vittu. That was easy. Valitettavasti me ollaan jo eellä. No ootte te kyllä taittavia. Emme kerätty tuohon zone sektorin laidalla kartan mukaan. Mitäs me touhutaan näiden prisoneiden kanssa, tai prisoneriin? Ne pitää kävelyttää siitä. Ei tällä autolla niitä saa viedä. Siihen mahtuu vaan yksi. Ja. Aivan joo, siihen mahtuu vaan yksi. Mä nyt kävelyttää noita, vai? Me voidaan vaikka kävelyttää sit, kun me täältä takaisinpäin tullaan. Okei. Okay. Mikäs meidän suunnitelma? Mä tässä just mitäs second in command, elikkä oliks se nyt Pate? Et kuinka paljon houkuttelee toi tee 90, jos mennään tästä vielä vestiin päin, vai mennäänkö me sauttiin päin ottaa rannikkoon haltuun? Mun täytyy ainakin resuplaa lisää ammuksia. Onks meillä... Voi, onks meillä väkivoimaa vielä hakee mitään militaripeissiä?
e-bookin tarvii tän hakee savi lisää ammuksia, niin hän voisi ottaa tän auton ja yhden panttivangin kanssansa. 90 on aina kivaa, mutta joo, mä oon Sienen kanssa samaa mieltä, että ehkä kannattaa tästä ympäriltä näitä pienempiä aluksia. Eli mennään seuraavaksi tonne Salttiin päin, tai niinku Vestiin päin rannikkoa pitkin. Melkein voitaisiin ehkä käydä ensiksi ottaa sen radiotoweri tuolta Kaamyssyvan Nordvestin puolelta. Mutta tavataan ainakin Fopilla. Jos muillakin on tarvetta, mä voisin kans käydä vähän. Joo, mä otan tää Technicalia yhden prisonerin kyydissä. Tämmönen ehdotus, oi ihana komentajamme. Meillä ei oo asiaa Fopille oikeestaan, me voitais lähteä flänkkäämään jo tonne alueelle, ja te voisitte tuoda sitä Fopiota sit tonne. Okei, no sit teidän tehtävää toi ottaa toi radiotauri haltuun. Yes. Ennen kuin me hyökätään Kamishovoa. Sit kun te ootte sen saanut, niin sit me lähdetään puskee Kamishovoa päin. Ja te puskette sitten sieltä Northwestista. Yes, lähdetään toteuttaa. Se oli röyhy. Joo. Kuuleeksä mua? Et kai mursua eksynyt.
oikein suuntaan, mutta ajattelin kysyä Eepukilta, että ottais vähän muutakin tavaraa mukaan sinne. Autoon siis. Kyllähän mä olin Shadia, otin saman tien mikrodakrin mukaan. Bliat! No ei kai se mikrodakri on kyllä aika maailman pelastaja, tai ylipäätään GPS. Joo, en mä kyllä... Me ollaan ihan just Raudakanssin fobihuudella. Voitte. Just ylitettiin asfalttitie. Okei. Okay. Vernistroi. Vaikuttais siltä, että Jukulta katkes netti tai jotain, sen lakasen ihan vitusti ja sitten läks. Joo, onko Juku mitään, että onko se tulos vielä takas? Tai oliko se vaan disconnect? Disconnectas vaan. Se oli ihan puhdas tuo timeoutti. Joo, se oli ihan puhdas timeoutti. Niin, tiedätkö missä päin se oli? Ennen kuin se diskonnettas. En mä kuule sua, mä kuulen vaan jotain huutotta tuolta. Mun oikealta. Fopilla. Tyyli 50-100 metriä fobilt. Tyyli 50-100 metriä fobilt. Niin oli, joku rengas oli vähän huonokuntona. Joo, yksi rengas otti vihuilta lämää. Ottaako joku toolkitin, heittää sen tonne autoon ja sitten voi vaihtaa renkaita. Ja kyllähän tässäkin saa. Niin, riperooli vai? Niin, voitteks te heittää toi tavaraa tähän autoon silleen, että toi. Mitäs kaikkea siinä pistetään? Lääkintätarvikkeita ja lippuita. Niin joo, kyllä siinä aika paljon tavaraa mahtuu näköjään. Juu, mä kokkeeksi pistin 7 lipasta ja helveti hyvin mahtuu. Voisin ehkä ottaa enemmän nadei, varmaan enemmän noita smokei. Joo, savuolis kyllä. Joo, kun mä vaan pummein tän loadoutin alun perin patelt. Eli elastikkisi bandagei voi pistää. Joo. Sit saliinia ihan vitusta. Niin joo, ja noita rautoja. Siitäkin joo. Saatana. Mulla on nyt 4 kappalet. Otetaan tosta 6. Mulla pitäis olla mitään erikoista. Ei.
Jep. Se oli verta vai saliini? Saliini. Veri menee huonoksi. Joo, ja kuulemma tässä servus siitä ei ole mitään niinku hyötyä. Tai ei mitään haittaa tai eroa, ei niillä ole. Minkä kokosta tonnista? Mä oon 500 ja tonni. Tai siinä. Missä mun saliini? Eikö se oli plasmaa? No niin hyvä. Tyrytty. Nyt niitä makaa sille. Toi on varmaan ihan riittävä. Magasiini ei voi. No niin. Mitäsköhän se Jugu mahtaa olla? Se oli liittymässä ainakin Armaan äsken, mut sillä kehtää ehkä tämän tota... Voitais nyt estiks ajaa tulkaan tämä touhu. Jos jätkät ottaa tota Radio Toweria, sit siitä otetaan Gamishova. Aivan Gamishova. Aivan tuolla joo, eli me voidaan ajaa tohon tielle, joo. No aivan. Aha, sä menit sinne, mä menen sitten kuskiksi. Niin siis mä oon ihan vaan tässä päällä. Aivan, okei. Okay. No joo, mä... Hetkinä. Noin. Ja noin. Passenger right door. Noin. Everybody in. Joo. Mikäs tilanne siellä päin? Eiku, mitä? Väärä raario. Mikä tilanne siellä päin? Huomasin. Aletaan olla isku läheisyydessä. Radiotavari vai? Kyllä. En oo radiotavari kun halvasta. Kyllä. Merkkasin mensiäinen karttaa. Vittu, olen mä sit huono muistinen. Niin niitä smokeja. Aivan joo. Ja niin, nyt tuli oikein. Mm-hmm. Joo, se heitti mun loadoutin vaan. Jotenkin perkele. Mitä? En mä sitä päälle pistä. Et niin. Mä löydän. Joku on vasta tuolla. Oliks mulla fragei? Oh. Misä? Mulle ei näy niitten merkkikartas. Merkkiä ei näy kartassa. Se on vaan tosi himmää, kun ei saa käytetty sidechattiin. Se on sillä group channelilla ja me ei siitä päästä pois. Sä et oo meidän groupissa, niin sitä ei sen takia näe. No niin. Uskon kyllä. Dari, eikö en nyt? Me koordinaatit on 113037. 11. Eli Northwestin kohteesta. 0037. 113. Eli ne on Radio Towerista Westiin vähän sen sauttiin. Joo, olen samaa mieltä. No niin.
kuka teistä piirsi tuohon sinisen viivan tuolta radiotorniota? Veikkaan, että se on Jugu ollu. Aa, joo. En mä opi äänikin. Et vai. Niin. Mennään me suoraan kämmishovoa kattoo. Ei. Ei mennä tota... this... Why not? It will be fun. Ota, joku no, sen. It will be no. Me ajetaan Tulkan kautta sinne tuota teidän vastapuolelle radiotowerista tällä uatsilla, että ilmoitellaan kun ollaan lähempänä. Eikö se suunnitelma ollut, että me hyökätään radiotornille ja te hyökkäätte kamishovoa ja sitten me supportataan radiotornin suunnasta? Niinkö. Okei, okay, selvä, joo joo. Hei hei joku. Oliks se just vai? No on satana ollut vähän aikaa. Ai. Kiisseli aloittaa iskut. Voitti. Jahan se jotain mussuttakin siellä. Enkä vaan. Joo, kuulin kuulin. Niin ja nyt kun mä muutin noit tai reloadasin loadoutin, niin mun täytyy pistää nää säämärin radiot uusiksi. Ajaa voi. Joo. No itellä oli ihan sama seks vähän hyvä tekee väärää radio. Se voi oo. Mä vedän tonne junaraiteelle vai? Joo, junaraiteelle ja siellä mettässä vähän se. Varo sitten, ettei siellä oo mitään ijeniä. No niin, ei ne tässä vaiheessa käytä. Joo, mut sit ne on varmaan muutenkin jossain hemmetin teidän varsissa. Eikö se ollut 75% ja ylitty alertti, niin sit ne ruppee. Aivan ei. Onko kenelläkään noita pinoja mukana? Tää mukana? Mitä? Kiikareita. On. On. Okei. Okay. Siis mulla on rangefinderi. Okei, okay, joo. No se on paremmin. Käykö vähän kattoo lähempänä, jos näet tosta mutkassa tai tosta kuusien kohdalta edessäpäin olevia kuusia? Meikä tuo tätä MI8 vähän lähemmäs. Uitti. Joku siviili tuossa juoksentelee. Junaraiteet on tyhjät. Eikä näkynyt mitään ihmeellistä. Ei. Joo. Ja oliko siellä missä vaiheessa tää hyökkäys ja muuta? Se jäi kysymättä. Odota. Tuossa on vastauksesi. Kuitti. Mä pörräilen helikopterilla sen aikaa yläilmassa, että saatte kaamisen haltuun. Sitten mä laskeudun sinne, niin otetaan resurssit ja vangit. Etski topettu. Mikä oli? Oi, Petri. Mikä homma? Etski kuoli. Tuli taistelu. Vaati vanne. Voitte. Eiks mä katsomaan taas vai mitä sä tässä hidastat? Mä heitän tohon syvennykseen tossa oikealla. Mä ajan tonne puun taakse.
Toivottavasti ei tätä vielä tulta. Eiks se vois olla mulla Dorgan? No niin. Nyt voit käydä kattoo, kun tää pysähtyy tää vähin. Joo. Käy katto. Tästä katsottu niin ei ainakaan näyt miltään, mutta tästä voitaisiin käytännössä vähän niinku... Otat vähän eteenpäin ja mennään vaikka kävelle. Joo. Älä nyt kauheesti rapise. Rauttis. Älä kauheesti rapise. Näkyyks mitään jänskä? Ei näkynyt mitään tästä. Pari siviilisiä käveli. Okei, tota... Jos te otatte pikkuhiljaa mettän puolella silleen, menette edeltä. Mä tulen jossain 10-20 metrin päässä teidän perästä tällä vehkeillä. Sitten kun ruvetaan ottaa tulta... Siviili kuoli. Ajako se päälle? Ajo. Ei jumalauta. Niin. Et jos te kun alatte ottaa tulta, niin mä pysäytän ton vehkeen ja... Joo. Joo, tota siviili henkissä. No hyvästi. Mut se tos näk kuolee tuohon. Eks sun näkee, ettei tuu mitään vahinkoja? Mennäänkö rautamiekkaan? Mennään. Kissali on saanut sienen stabilioitua. Meillä on vieläkin ei kyetä tukemaan hyökkäystä loppu. Onks teillä lääkintätarvikkeita kuinka? Saline loppu. Me ollaan lastattu tää uotsi täyteen kaikkea paskaa. Mitäs komento on mieltä? Toistatteko kommentoi ei kuulu? Eli siellä kiisselillä on saliini loppu ja sieni on stabiloitu, mutta he eivät pysty tukemaan. Ja tää uotsi on täynnä kaikkea lääkintätarvikkeita, niin miten toimintaa? Yhteys on tosi heikko, me ei vieläkään kuultu. Eli kiisseli on kiisselissä on sieni saatu stabiloitua. Heiltä on saliini loppu, me ollaan runtattu tää täyteen kaikkee lääkintätarvikkeita tai uotsi, et pitäisikö sinne mennä auttaa vai jatketaanko hyökkäystä? Otetaan hengähdystä, onko mulla ne kesken ihan. Joo. Puitti. Joo, kyllä tää paikka näyttää kyllä epäilyttävän tyhjältä. Jep. Misäs rauta ja e-bukki? Pysähdyin tohon. Me ollaan tässä... Radiotowerilla on hiljaa... ...peltoalue, mihin me voitais laskeutua. Me ollaan melkein kaupungissa, me pysähdyttiin ottaa vähän hapaa tähän nukalla. Ainakin Westin päin näyttäis olevan toi aukio tuolla. Siellä ei oo vihoista. Jatketaan. Joo. Päärä nappi. Ootteko te pystyssä? Me ollaan. Kuuluis mun radio? Kuuluu. Jatkana.
Aletaanko kattoi taloi yksitellä läpi? Joo. Tuolla menee tielle yksi kaukana. Ei vitu toi tie täyn porukka. Joo, aika saavutti. Ajat tähän ja pistä autoparkkiin, tuolla tiellä aika paljon porukkaa. Siellä on sitten teknikaalikin siellä laitureiden kohdilla. Iso hallirakennuksen vieressä. Voitte. Onks tää niinku... Jotenkin tää näyttäis tää auto olevan niinku... tilted. Tähä? No ei mikään ihmekään, kun mä tulin ton yli ton rautatien. Yes, what? I'm out. Kiipe siitä tuli. Totta kai. Joku semmonen on, nyt sitä pystyy käyttämään. Täällä oli teknikali osa, niin varokaa sitä. Keskellä tietä kuin. Sillä on ase. Se hyvällä. Tän edessä on nyt siviili, että ei älkää ambuskella. Siviili traktori. Sio. Askerrotteko te sinne vespi? Koittaa löytää noin. Siviili on välissä. Hyvää paikkaa laskeutuu, mutta ei oikein näy. Voidaan laskeutua tonne vestiin tohon tiellä kyllä. Josta päästä siihen. Kuitte mä tuvaan sinne. Mä en osaa vieläkään tänä nappeja kunnolla. Kysä se jossain kohtaa. Mä sain kaksi tietä. Joo. Tuut vähän lähemmäs, kun mä en kuulu sua enää kauhean hyvin. Joo, kun mä heitin tätä pienemmälle tätä mun huuto ääntä. No, mulla tehty, oltiin menossa. Mihin vittuun se on laskeutumassa, ei saata. Joo, mielenkiintoisia paikkaa. No, näin en nyt varmaan sen teknikaalin olisi hoidellut, jos nyt tuohon jotenkin ongelma olisi tuottanut. Onko tää talo semmonen, ettei tämän käsi siellä päässyt? Joo, tää on suoraan otettu Arma 2:sta, niin kaikki talot on tuo umpinaisia. Kaikki? Ilmeisesti, tai no hyvin harva on auki. Tai avattavis. Vau! Aaaaah, whisky! Ei! Mistä? Ampuu aidan läpittää. Mistäkö on vittu? That Huono should do it. Mä heitän maahan. Se on hyökkäykset, Ivana. Joku muu vastaa tohon, mä en vastaa. Vähän otettu osumaa, mutta pikkuhiljaa edetetään kylää läpi. Siviilei vissi. Joo, mulla on mä tarvemmin siviili. Joo. Joo, mä olen nyt. Ja täällä keskitiellä tässä, mikä tämä mesta nyt onkaan, niin siellä ryömii kaksi siviiliä. Maihin! Mistä ne ampuu? Ei, jos pystyt. Teknikali! Viisut seille. Takaa! Varokaa teknikali. Tulee kohdilpia. Mua ammutaa! Oliko ne samat heppu? Ei mitään... Tio... Me otetaan aika raskasta tulta täällä. Näkyy! Teknikaali liikkuu. Kuitte. Westin aidal. Meni Northwestin aidal. Mistä ne ampuu? Vittu. Kuola. No. Hyppää. Noi. Mikä oli? Kenenkä? En mä tiedä. Asiakkaan 10, kuinka raskas tulta te otatte siellä? 10. Mun kaverit omassa. Nää heittelee granaatti. Ei
Eivätkä vittu suostu kuolemaan. No voi nyt Jeesus. Mistä? Okei. Se huomas meihin. Mennään semmoiseen paikkaan, missä... Joo, kun mä seison siinä kunnarin edessä. Jaa, mites se hyökkäys meni? Aika hyvin. Noin niinku omasta mielestä. No, mä sanoisin, että se oli 90, kun... Kyllä niinku kovempaakin sais menemään, mutta... Juu, kato! Joo, en kyllä sitten tiedä, mikä meijät loppukädessä... Granaatteja ja se hemmetin tota tekniikkaa. Ai hei! No hei! No hei, kato siinä saatana kesti. Ja vetikö se tekniikaali sieltä aidoista vai? Ei, kun tekniikaali meni tietä pitkin meidän ohitte. Sitten siellä oli pari jätkää siinä aina toisella puolella, jos ajan. Joo, ne napsi meitä aina läpi perjeen. Joo, mä... Näin yhden jätkän juokseva sieltä vestiaidalta Northwest aidalle, mut en mä siihen vissiin osunut. No, lähdetään painaa sitä. Joo. Joo. Me toi tehtäis sillä lailla, että yhdistykääs tohon. Mikä on toi? Kiisseli, yhdistykää. Onko se pate vai? Se on Actu, joka johtaa. Käytä KP player menu. Rullan takka. Mä menen spottailemaan tuolta ilmasta. Jos joku haluaa tulla sitten Doorgunneriksi tai Crucifixiksi, niin on tervetullut. Kuka haluaa ison pyssy? Ottaako joku nyt sitten RPG:n, kun RPG-heppu meni aina ailemaan tuolla? Vai meneekö sä tuohon heikoon? Mähän olen joinannut. Et sä mulle ainakaan näin. Mulla näkyy. Näkyy. Eikö kaikki leissu? Näkyy mullakin. Tuolla on ihan alimpana tuossa meidänkin. Ihan sama. Ei sitten. Kuka menee antaa tulitukea tuolla hekolla? Pakko siis ei ole. Mä voin vaan spotata teille ilmasta, mitä sieltä näkyy. No, voin mä mennä. Voisi siellä joku mennä kuitenkin. Joo. Tätä on nyt täysin hyöty irti kuin tommonenkin. Mm. No niin. Entiset vodkapojat saatte mennä ittenne punaisiksi. Ja loput sinisiksi. Sininen puskee oikeeta, punainen vasenta. Jako tuossa tietä pitkin. Mikä entiset vodkapojat oli? Punainen. Onks mennä loppuun? Antakaa vähän... Siellä kaupungissa sitten oli täällä meidän puolella, vasemmalla puolella tietä, niin pari tyyppiä, niin varakaa sitä puolta. Niin, se oli mäkiin, sitä ei tiedä. Se kääntää vähän se, että propellit tulee vähän lähelle maata ja kippasee hun päätä. Miks etski näkyy mulla? Etsikö sä puhu peliä ja hengitä peliä? Mä en kuule etski in-game. Mulla on vaan se groupissa. Joo, silloin tuo pelin sisäinen radio päällä. Etski, näpäytä tota kapslokkia. Mulla on ongelma. Häh? Etski, mulla ei hakkaa kanoksi. Kapslokkia niin paljon, että itket. Oi vittu. Ja radio mulla oikein, kun mä en kuule sun puhuva radio. Teknikalla on tossa... se on tossa rannalla. Meidän vasemmalla puolella. Tää on ihan vitu hajonnut mulle tää peli. Jätkät mulle ei panoksia. Miksei sun kolme kuuluuko? Mä en tiedä, mä kussun jotenkin tää arsenaali jutu, mutta... No... No ammo. Se voi vittu. Kaikkihan se kanssa. Otin. Ootes, mä... Mille 343 kanavalla me ollaan nyt siis? Takko sulla. Ot tästä lippain.
3-4-3, check. Kuuluuko? 3-4, check. Ei menkääs maahan sitten. Tuohan menee teknikaali. Ei mulla kuulu. Mä taisin laittaa niin, mä laitoin in-game chatin kiinni kokonaan, niin sen takia mä en kuule etsikin. Mä voin sitäkin. Ai meillä ei oo rangefinderia niinku lainkaan. On, mulla on. Mulla. Ei se on rangefinder, se on kiikarit. Ei kun rangefinder, tää on. Paina teitä. Paina teitä. Tuplana, niin se ottaa rangen. Jaa, mulla se menee ihan. Joo, se oli sinne vektori, se RS on. Tuossa oli TS. Mitä mä saatoin etskin pojat, kun se vittu särisee mun tullut? Pistä audiosta tota inkitin voice chatti pois päältä. Mä luulen, että niitten tarvitsee potkasta etskipelissä. Tiedä, missä asutte. Mitenköhän se nyt käy näin? Tosi VON siellä audioasetuksessa. Pistää sen vaan nolliin, ihan sama. Joo. Ei. Mut siis mikään näistä 343 ynnä muistakaan ei taida toimia tällä hetkellä. Onko täällä oikea kanava kaikille? Se pitäis... Mä oon kakkoskanavalla, kuuluuko? Oho. Nyt mä oon kakkoskanavalla. No niin. Sanoppa nyt, onko kakkoskanavalla? Checki. Kakkoskanava, check. Ei, mua hajostaa koko systeemi, mä en saa noita aukikaan enää. No niin, eli sun tarvitsee rebootaa peli. No joo, näin mä. Kuuleeks 343? Ei kuulu, sä oot ykköskanavalla, vai kakkoskanavalla. Radiosekki 343. Ei kuulu. Mun lukee channel 2 siinä. 343. Niin. No sit tää on rikki kaikilla. Hei, meidän tarvii boottaa pelit kaikkeen ja servu varmaan kans, koska tää kusee nyt jotain ihan ihmeellistä. Aktsu varmaan pitää muuttaa skriptakin sitten, että saadaan nää chatit oikein. Niin joo. Siinä menee sen verran kauan. Ei laitaks Aktsu tonne chattiin, kun ei ne varmaan kuule meitä nyt tuolla kopterissa. Sen tarvii laskea se kopri ja odottaa, että se auto se ei vaan tuu. Se on jossain täällä tallessakin. 343 channel 2. Ei joo, ei toimi. Ei mäkään. Block 1 channel 2 lukee mulla tuossa, niin ei varmaan kuulu kellekään. Homma on paskana. Jostain syystä mä en voi vaihtaa tota channelia. Se pysyy mulla. Mä laitoin tota Steamissäkin vielä joku. Tähän menee hyvin. Harvitus, siellä on nyt se uatsis. Niin, meidän uatsis on helvetistä tavaraa. Tavaraa, mutta se uatsi. Ei kai sit siinä. Me varmaan vaan sammutetaan tää peli, kyllä se ei huomaa sit viimeistään, kun kaikki lähtee. Joo, et jokin on pielessä. Menkää päävälikkoa ja odotellaan siellä, että noin 20 tulee sinne. Noin näkyy. Aborttiin vaan vai? Kolme, check. User left your channel. User joined your channel. User joined your channel. User joined your channel. Rips raps. Joo. En mä nyt ihan oottanut, että tää menee näin paskaksi. Joo, joku laittoi, että se laskee helikopteri. Joo, mä ehkä lähden tästä nyt saman tien, kun tää sattuu hajoamaan tälleen sopivasti. Okay. Ehkä kyllä minäkin tähän kohtaan. Jaha, mä pääsen vaihtamaan rooliin. User disconnected from your channel. Jees, katsotaan. User disconnected from your channel. Jees, hyviä pelejä teille, jotka jatkatte. Joo, kiitos. User disconnected from your channel. Ei tämä muuten ollut mitenkään
pielessä muuta kuin, että nyt radiot hajos, mutta se chatti pitää vielä korjata. Joo, no, mutta ei sillä niin kiirettä. User joined your channel. Hmm, that is a good question. Joo. Joku vissi kaikilla muilla raario meni paskaaks, mut mulla se alko toimii. Kun pisti sen oikein kanava. Niin tuo, mitä kaikkea te nyt te sillä servulle teette ennen kuin me mennään takas? Puutetaan se vaan. Selvä. Todi. Loading joke, piste JPG not found. Ah, täällä on väärä muuten, mä väärä tota... Paikkastas. Ei kun väärä toi. Missu. Täällä on se moltenne missu. Aha. Tarvii vaihtaa se defaultti missu oikein. No, parametrejakin voi vaihtaa täällä. Niin, katoitteko te muuten niitä parametreja ennen kuin te... Mä tiedän, mitä Aktsu tekee. En minä voi niille tehdä mitään. Että sen verran vaan katsottiin, että ne siviilian kuolemista se penalttiin jo niin vaan. Joo, siis me säädettiin se siellä konfissa. Joo, eli se on sieltä. No näitä parametreista, niin mä en niistä tiedä mitään. User left your channel. User left your channel.
Mä tuun tästä kyllä, mun tarvitsee käynnistää tämän pelin launcherin kautta, kun muuten se passu näkyy rekordissa. User entered your left channel. No. Miksei tuo peli sammu? User joined your channel. Nää, lopetitte. Ei, ku tuo saa... Nyt saa Akressa jotakin ongelma. Just. User entered your channel. Kelpa uudestaan. User left your channel. User left your channel. User left your channel. Saako sitä intro-juttua pois päältä? Paljonko sinne viime pelissä pois? Juu, sä tarvii tykkää pois sinne vastuksesta. Missä on puoli? Joo, jos joku millään vaan jakaa, joka perseestä odottaa koko. Olipas vähän hassua toimintaa. Lievästi sanottuna.
Nyt vittu tää on musiikki. Musiikki nolla. No niin, sinne meni. Hei hei. Joo. Perkele, tommoista jaksa kuunnella. Joo, kyllä. Hyvä kappale, mutta soi liian usiasti. Jos ei jää soimaan tolleen, sinun pitää tarvitse. Joo, se on hiukan rasittavaa. Se on hauska se niinku 10 sekuntia, mitä siitä tulee. Se on ihan ok. Joo, sama juttu, kun siellä Maldenilla se biisi soi täysillä tuo jotain minuutteja kerrallaan, niin mä totesin, että ei kyllä, nyt riit. Toi, meillä on vähän vissiin porukka tässä samalla vai? Joo, populaa läks. Okei, en mä sit vitti ottaa Marksmanin. No tuo, onko joku muu sitten LMG vai vaihanko mä? No ei näin ole. Mä en kyllä koskaan ollut LMG-mies, että mä voisin ottaa sen. Pate vois ottaa sit LMG. No siitä sit. Otaks sä sitten antitankin? Pekki. Vai ottaako joku antitankin? Mä voisin olla, toimii vaikka ammokarrierina. Joo. Eikä mä otan tos sitten AT. Noin. Launcher. No tää RPG-26 olis siin mielessä vähän parre kuin tuo RPG-7V2. Siinä on tupla range, ei pali pienempi impacti ja painaa alle puole. Patella on sit vielä kessiksi selässä, jos... Joo, mä otan sen pois. Painan sen. Otan sen pois. Sit mä... Outoa. Joutuu laittamaan erikseen tuo pati tähän launcheriin, kun se ei oo valmiiksi. Tuosta varten, kun siellä saa erilaisia ohjuksia, että voi lataa siihen just sen, mikä tota... Joo, mut tässä servulle joku yksi. Joo. Onko Aceissä mitään? Niin. Itseasiassa niin. Kun siihen olisi ollut 3 eri ohjusta. Mihin? RPG. RPG 26. Ai. Joo, RPG 26, eli tuo sama tuupi kuin sulla. Ja 26. Joo, 26. Siis eikö se ole kans kertakäyttösinko? Että se pitää niinku periaatteessa. Se on kertakäyttösinko. Että sä sitä niinku lataa, vaan sä niinku laitat sen ampumisvalmiiksi. Kun saatat sen käyttöön. Otin mä RPG-7 kaikki ne, mitä siihen kuuluu. No, eikä tuo 26 ollut mitään. Tätä ei tarvitse pistää valmiiksi. Katsotaan se, että jos... Älä. Kaveri on tosu. Black Blasti, perkele saatana. Ai niin, mä unohdin Black Blasti. Sori. Joo, nähtävästi tätä ei ladata. Katsotaas, mä otin kyllä 2 lissää. Jos sä vaihdat asetta, niin jossain se puottaa sen maahan. Joo, jos sä vaihdat sen asetta nyt, niin se pudottaa sen maahan vaan joo. Näköjään. Ei se tolleen pitäis pyöriä. Katsotaas ty. Onko sä laitettu mullekin se personalkin pakki? Se ei anna mun, eikö se ois torsosta? Tuli ainakin äsken. Vai mistä se on? Onko sulla se pakki? On. Hetkinen, no. Mitäs vittua? Miksei se nyt suosta? Resettasko se sen tai jotain? Ei niitä anna vai... Onko se medikkislotissa? Olen mun. Ei oo. Onko se, pitääkö sekin, onko sitä muuten enää uploadut nyt? Vai onko se ace? Se on ace-asetus, joo. No mä hoidan sun nyt sitten vanhanaikaisesti. Mä siirryn tästä. Että mä ammu teitä. Noin. Sit pistetään uusi raketti. Pitääkö se ottaa B-stä vai? Mitä vittu? Just. Oi jumalauta. Ei kun se ei antanut mun äsken sitä, mä klikkailin vähän kaikkea. Oh. Mutta nyt kun te ette enää vuoda, niin sit se antoi. Niin pitää olla stabiili aivan. Joo, tosiaan tuo 26 on strictly single use. Että vaikka sä otat lisää raketteja, niin sä et voi laittaa niitä sinne, koska ne katoaa sulta.
Eli se on nyt top uppi eikä mikään hengen pelastaja. Mm-hmm. Joo, okei. Okay. Oh. Mä puhun vähän hellemmin, koska tuossa vieressä nukkuu joku. Niin. Joo, se on alko. Jumala, otetaan. Lämkeen paine. Miksi sä oot PKP? Eikä PKM? No se saa tähtäin. Ai vittu. Jugulla ois sulle valittu ja sana, jos ois paikalla. Mitäs tota... Kyllä mä tässä koko ajan teidät kuulen. Kehemme liitytyy. Mut kyllä mäkin Jugu. Otin tähtäimme käyttöön. Hieno ääntä pitää tuo RPG. Oh. Vaihtaako joku sillä ammustyyppiä koko ajan? Joo. Tää lopualentu siinä eri ammustyyppi. Mut kun ongelma on se, nää nimet ei kerro mulle yhtään mitään. Google auki. Se 7VL on mun mielestä yksinkertaisesti kaikkein paras. Se on semmonen mediocre, joka paikka höylä. Niin joo, otetaan se sitten. Katsotaas kuippa oli lisää lateemä. Se OG on niinku ainakin toi HE-granaatti, eli niinku jalka vaikka jo jeppejä semmosia kevyempiä ja neuvolasta ja rakennuksia. Mä voin kantaa tän yhden plus 4 lisää tässä UMPTS backpackissa. Mahtuuko siihen enemmän kuin siihen RPG-karrieri? Ei RPG-karrieri, se siinä on hemmetys vähemmän loadi. No voin mä koittaa, mä tallennan tän Russian Rifle 0 AT. Noin. Sit vaihdetaan RPG-karrieri. Otetaan pois kaikki muu. Jodi, nyt meikä on valmis. No niin, ja nyt? No. Ai. Mitäs? Jää, ei musta mitään damakea ole. Joku täällä huutelee ja hisee. Lasti, on sulla on mild pain. Ota vähän. Joo, sinä sait backblastista. Aivan, joo. Mitenkäs se semmonen tapahtui? Unohri kokonaan. Oliks vielä joku? Joo, tää RPG-karrieri ei mee kuin 3 lissaa ja siellä ei ole mitään muuta. Tuu sitten tänne popitaaksi, mulla on sulla 2 keskeistä asiaa. Jaha. Ei kuulosta hyvältä. Not for you, my friend. Joo, mä vähän niin kuin arvasin. Okei, kenys? Joku. Et sä oot pipori, vai oliko tässä? Pitäis olla. Jees. Joo, siinä on integroitu. Miks mä aina olen jo kommandopipo? Tää et oo oikee vihreä, pieni vihreä mies. Ei me olla pieniä vihreitä miehiä, jos me avattiin tuli heti kun nähdään vihollinen. Are you happy now? Kyllä tuo hemmeti stamina palkki, se näyttää entistä pienemmältä. Vaikka se on tapis. Niin, mikä se on suunnitelma? Otetaanko me se, että me yritettiinkin? Joo, mennään ottaa kamisyvoa. Mahtaisikohan se olla se Watts siellä? Ei oo. Resetti, joo. Millään muuten miksei meillä on Altynista semmos versio, missä on toi visori alhaalla? Missä on. Pitäis olla? On siellä. Ai on tossa. Millään mä selasin sitä ilman, että mä huomasin. Antii.
Se on se OP-helmetti, mitä ei saanut käyttää, hei. Eikö siinä on näköjään samat statsit kuin noissa muissakin kypärissä? Ei se ollut OP-helmetti, kun ei se 9 millistä käes pysäyttä. Mut sieni sano! Joo, se siinä on just kummallista, että kun se ballistiikka ja kaikki muukin protectionit oli 0 isompi ja jollei se 9 millistä pysäytä, niin ei se sit toimi. No alkaa tulee yö. Oi muna. Joo. Mennään äkkiä jotta. Ei onks teillä niin... Sille ensin Night Vision -asetuksesta saisi kyllä muuttaa sen, että kun käyttää näitä pienempiä tähtäimiä, niin ei blurraantuisi tuo näyttää. Sen piti olla pois päältä jo. Joo, sen mä laitoin sen silloin joskus, kun pelattiin jäkää Kill Opsia. No nyt tuolla ainakin tota... Ei kun... Joo, se on resetannut jostain syystä. Joo, mä mietin. Koskaan voinut käyttää mitään Night Visionistön takia. Mä laitan sen takaisin. Muuttuuhan se reaaliajansa? Entäs? Ei. Vug. No, mennään vaan. Sit vaan ammutaan sinne päin, missä nähdään jotain. Your essence. Ei se... Onko se ihan blurrinen? Ei se muuten enää ole blurrinen vai? Eiku. Onko? Mä en näe, kun täällä on liian kirkasta vielä. Kyllä se on takuu varmasti blurri. Ei, tähtää näyttää kirkka, niin kuin selvältä, että onko se nyt muutettu se asetus? Ei se ollut muutettu vielä. Ei se ole siis kaikissa tähtäimissä. Mitä sä nyt siis selvi? Ei sulla ole mitään yönäköjä edes. Mulla on tämä yhden silmän vasta. Onhan siinä, niin. Onko se tämä yhden silmän takia, kun se... Niin jos mä katsotaanpa sitä kahden silmän systeemillä, niin mitä sitten tapahtuu? Onko siinä sitten se blurri, koska se on se Acein Goglessi, niin... Ei. Ei blurra. Mikä tämä? No, otetaanpas testi yksi toinenkin tähtäin, mutta mun pitää vaihtaa kyllä asetta sitä varten. Railit puolta, ja sitten otetaan tämä American versio, niin testataanpa tällä, että tulee tällä blurri. Ei. Miksi niitä enää tuu niitä blurreja? Tuleeko muilla? Jos ottaa tämä, mulla ainakin tuli silloin, kun me pelattiin sitä viime. Kyllä mullakin siinä edellisessä tuli. Niin, tuleeko nyt? Tässä sen verran nähdään. Se kyllä selvästi näkee tämän tähtäin. Ei mulla ainakaan näyttäisi tuleva. Joo, ei. Onko mulla muuten lasit silmillä nyt? Oh. Okei, sullakin tuli se yönäkö silmillä, joo. Ja mä luulin, että se ei toiminut, mutta silmissä toimi. No niin. Tätä tähtäintä ei voi käyttää yönäs. No niin, mennäänkö? No mennähän. Ja ainakaan joku on squadia. Toimiiko radiot? Checki, checki. Joo. Toimii. Ui. Checki, checki. Käytämmekö me mitä radioa nyt? Varmaan 152 tuolla vai? Heti kun tää helikopterin moottorit lähti kääntiin, tää nousi pikkusen ilmaan tosta maasta. Tää on iso helikopteri, paljon voimaa, kato. Tuo... mikä väri? Go for a boss. 3-5 and 3-7 in formation.
Mikä väri? Sieni rauta, ottakaa punainen, mursupate, ottakaa vihreän. Roger that. Sieltä ammutaan jo. Sitten me otetaan suojaa, kun hyppätään ulos. Jees, boksis, palli, naamat. Punainen menee edeltä, vihreä tulee perästä. Ja koitetaan olla iloisia ihmisiä, ettei yhtään siviiliä kuolisi. Ollaan menossa tästä rannalta vai mennäänkö tuonne metsäraja? Voitais mennä tuonne metsärajaa kyllä melkein. Joo. Punainen ylittää ekat ja vihreä jää tähän suojaan. Menkää vaan mettään asti. Sitten menkää tää vihreä. Voisi pysytellä tässä enemmän alamäessä ja vihreä ottaa sitten vähän yläasemaa. Selvä. Ja juna kulkee eteenpäin Vestiä kohti. Ne vois pysähtyä vähän nuuskimaan tilannetta siitä. Näyttääks te siitä mitään? Ei näy yhtään ketään. Ei näy ketään eikä mitään.
mitenkäs vihreällä? Onko teillä mitään hyvää näkyvyyttä? Eipä oikein. Ei joo. Kierretäänkö me tonne vähän ylöspäin vielä? En mä usko, että me sieltä ylhäältä saadaan paljon parempaa näkyvyyttä, kun tässä on niin paljon puuta. Liikutaan vielä vähän eteenpäin. Siellä heppuja aseellistettuja. Me päästään sitä sitten punaisekkaa tuohon ekoja taloillekin mennään. Joo, sitä mä ajattelin, että me mennään tonne talloille ja liikutaan yhteen unitin tai elementtin, kun meitä on nyt vaan tää 5 tyyppiä. Eli punainen voisi lähteä sitten ylittää tota rautatietä. Menkää ton ekan talon pihaan. Kuitti. Rautatiet pitkin vestis, luki joku. Aseistit. Joo. Joo, ne näyttää, että ne on tietoisia meistä. Jokin tällee siihen tahtiin. Joku hälytys meneillä. Vihreä kattelee northwestia ja punainen kattelee sitten southwestin puoliskoa. Ja kulkee siviilejä vaan. Okei, vihreä, edetkääs tonne eteenpäin aidoille. Punainen voisi tulla meidän perässä nyt. Jaha. Täältä nordin puolelta. Mä otin osuvaa paikkaa itseäni. Kattokaa, ettei tää mun siviilei. Onks rautis järjellä? Rautis.
Mars. Merkki hoitaa. Mä oon paikattu. Norttipuolella. Joo, mä otin aika hyvin osumaan. Onko se vielä hengissä ja norttipuolella? Joo, me ei talota. Mä heitän granaatin. Dori. Onko se joku herää? Olen. Oot semmonen epämääräinen mössö vaan siinä sen repun kanssa, niin ei tiedä missä asennossa sä edes oot. No se ei oo, kato kun komentaja toimii ammokarrierin. Okei, punainen toi, tsekatkaa toi nortispuon oleva sitten, kun ootte saanut paikattua ittenne. Joo, mä paikkaan vielä jostakin. Joo, mä olen. Onks vihreillä hyvät tuliasemat? Ei. Paikka oli itse. Artist. Joo, mä oon paikattu. Joo, lupa suorittaa. Missä pate menee? Mä oon tässä tiellä. No, nyt ne ei näe meitä. Ne on pimiä. Mistä sä tulet? Kyllä ne taitaa nähdä. Näytti olevan Night Vision -kokkeleita näilläkin tyypeillä. No voi saamari. Ihmekös jos ne meidän näki. Juu, on näin lyönnä, kun kiikarit päässyt. Voi perkele. Tää norttipuolelle näy mitään ainakaan tässä junaraiteiden kohdalla. Jos niillä on kerran Night Visioni, niin sitten neitten pitäisi nähdä tää mun IR-strobi. Ei näy vissiin ainakaan laasereihin osaa reagoida. Jatkakaa punainen siitä siihen norttipuolelta tietä. Me liikutaan täällä vihreä kans saltipuolelta tätä soratietä. Okei. Okay. Rautatie pitkin edessä päin näkyy kaksi tyyppiä. Selvä. Sano sit, kun oot valmis ampua.
Niin siellä kaukana. Joo, tossa mihin mä laserilla osata. Aivan juu, tuo jatka, tossa on siviili. Joo, no sitten. Tosta vielä podia. Ottaa toi siviili mennä. Joo. Joo. Onks valmis? Joo. Antti ampuu. Jep. Hyvä. No, ainakaan näillä ei kaikilla ole night visioni. Joo, se voi olla, että näillä on vaan osa. Joo. No se helpottaa meidän hommaa nyt ainakin jonkun verran. Joo. Regroupataan tossa... Rautatie Interjunctionissa. Koitti. Rautti sotti osumaan. Paikkaa vaan. Joo. Huh. Sillä onneksi ei ollut kauhean hyvä sihti. Joo. Se olisi voinut hyvinkin tiputtaa meidän molemmat. Mm. Andoi. Kuulen ääntä. Mimmosta ääntä? Venäläistä. Uskoisin. Ellei... Mutta toveri, me olemme venäläisiä. Oo, tuolla Watsi. Watsi. Onks kyseessä vihollista? Joo. Joo. Nordissa päin vai missä? Meistä westiin, tästä rautatiejärjestyksestä westiin päin. Me osataan laserista. Okei. Okay. Joo, mä näen se ampuja. Se kyykäs vaan. Mä osataan laserin suoraan ylöspäin. Joo, me nähdään teidät. Tuu suojaa. Se on saatana grenade launcheril varustettu. Lyökää maihin. Täällä ei oikein piilo. Joo, ongelma. Sieni on maassa ja muhun on osunut silleen, että mä liikun hittaasta. Pist ryömien. No, me ollaan onneksi nyt sen verran piilos, ettei se näe meitä. Mä tästä koitan ryömi sienel. Se hetkinen. Jaa, siviilitraktori ei sit mitään. No niin, katotaas. Huhhuh. Edelleen bleedaa. Se on tuolla rautatieltä, kun menee vestiin päin. Dari. Sitten torson paikkausta. Siviili. Hittomala. Tekin pääsitte tästä ylittää sitä ryömittä tästä. Saadaan paikattua toisiaan. Joo, paikakkaa te sitä. Mä menetän niin paljon verta, että mä kuolen. Joo, pistä paikate ittees. Joo. Tässä kuolemisessa onneksi menneen aika kauan. Joo, jos sä pääset ryömään tänne patenitussääkin tälle puolelle. Onko? Toi mä pistän sientä parempaa kuosia.
Onks teillä hei smokeja? Niitä vois heittää nyt. On. Joo, heittäkää sillä vähän suojaksi. Nyt pitää antaa vähän CPR:ää. Jossakin tuolla vestispäin oli vissiin sit se teknikaali. Okei, sienellä pulssi. Raata tarvii vähän kyllä tota saliinia. Joo, niin tarvii kyllä sienikin. Ei mahda nyt tällä hetkellä mitään. Raudalla pulssi. Ei. Se on taas CPR. Mistä saliini on yhdistys? Laittaa sellaisen kätkisen tornikettiin. Miksi ei? Siihen hemmalla on edelleen pulssi 80. Mhm. Mä teet CV. Mikä vitun auto tuo? Mikä vittu? Tää on tossa ihan vieressä nyt. Tuli vapaa, tuli vapaa. Saiks sä? En minä tiedä. Taisin jää joku eloa vai? Onks jäänyt joku elos vielä? Mursu. On my way.
Teknikaali pois pelistä. Onks mursu hengissä? Just se just. Tistä northeasti näkyy liikettä. Korkea talo takapihalla. Well then. Too late for me. Well, well then, too late for me. No, ei pysty täältä kopterilta vetämään heiloa. Siitä on niin lyhyt matka. Joo, mä tulen tästä. Joo, tää ruppee nyt valasee. Oh yeah. Equipment attach item airstrobe. Joo, mä olin väärässä. En mä ollut kuolemassa, vaan menettämässä tajuntaan siinä. Et ilmeisesti kun ruutu menee harmaaksi ja ruppee sitten sydän hakkaamaan, niin menettää taju. Joo, se on, kun sulla on niin vähän verta enää kehossa, niin joo, se lähtee. Joo, en huomannut, että oliko se fatal vai larke vai jotain, mutta jotain tohon tyyliin. Joo, ei ehtinyt saliini menemään perille ennen kuin taju läks. No niin, tää sitä olla.
niin. Mä oon ehtinyt katsoa puoleksi sua expansea sinä aikaa, kun mä oon ollut tajuttomana tässä tämän session aikana. No, juu. Kattakaa hei, onks toi mikä? Kuka se on, siviili? Katsu! Mitä sillä kaluvehkeelle tapahtuu? Joku raportoi tossa jossain kohtaa radios, et sä ois tuhoutunut. Tai poissa pelistä. Siis mä ammuin siitä ja toi se ammuttu se kuski ja gunneri. Missä se nyt on se ajoneuvo? Se on tossa rada toisella puolella, southeastiin. Tuossa näkyy kuskis. Joo. Joo, siitä on molemmat gunneri ja kuski tapettu. Joo, se mun IR-strobe näkyy, tai on päällä edelleen. Justista. Onks kaikki jaloillaan? Jatketaan missuun. Joo. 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 Joo, meidän onneksi, että tää seinä ei menny matalaksi siinä pommituksessa. Joo, oliko taas sillä, että... Clearataan toi Nortti ekaksi. Ja tällä kertaa toi vihreä voisi mennä edeltä. Jos sienikin saisi vähän pelata. Okay. Juossu ja ollut tajuttomat. Mille sieni selvis, vaikka se oli kauemmin? Noi ehti stabiloida, mutta et mä en huotanut enää siinä kohtaa. Niin aina sitten. Joo, kun mä olin... En tiedä, sainko mä saliinia missään kohtaa. Mut siinä mä siis loppujen lopuksi vuodin kuivi. Meidän tarvii tästä oikeastaan kattoo vaan toi seuraava talohuudi ja sit toi tumma mökki. Muut ei sit kuulukaan enää niinku tähän Kamyshuvo-alueeseen. Kuka kiipeilee siellä? Ei nyt, siellä kaksi kiipeilijä. Pojat, hei, tulkaa alas sieltä ennen kuin te satutatte ittenne. You're not my mom! Täältä kyllä hyvä vantage point. Ei jumalauta, siellä nyt kolmaskin katolla. Sano mua kattoneukuks. Kolsain kattoneukko, ei näe mitään täältä. Jos mä näytän kattoneukoille vähän valoa, niin ehkä ne näkis sitten. Mä toin oman valo. Tosta tois. Noni, kattokassiset, tulkaa alaspäin. Liikutaan salttiin päin. Mies vai hiiri? Meet kyykkyyn ja osutat sitä katon reunaa ja painat välilyöntiä. Sun pitää ehkä vähän niinku just, joo. Joi. Et siinä tommonenkin systeemi, että pystyy niinku valtaa alas. Juu, pystyy tulee alaskin päin asioita ottamatta jamankeen. Joo, kun mä olen tarpeeksi hyppinyt alas paikoista, niin tiiän, ettei kantsi. Joo, jatketaan hei tästä silloin, mennään tuon kaupungin halki. Mennään se satama kattomaan. Ja vihreällekin vielä toi. Mennään tästä tietä pitkin salttiin päin. Kylä halki. Mennään sinne satamaan. Ja vihreä menee edeltä. Oliko sä nähnyt siellä? Eikö niin, se oli ennen restartti, niin ei se varmaan enää siellä. Kyllä täällä voi vielä toinenkin olla jossakin. Ihan hyvin. Niin, mutta ei välttämättä siellä satamassa.
Juu. Kyllä nämä niinku viholliset tykkää niinku noista laitureista, ne tykkää hengat sieltä, en mä tiedä mitä ne tekee aina, että kunkiiks ne vai mitä ne siellä touhuu. Varmaan samalla lailla vaan hengailee siellä kuin 15-vuotiaan jossain kaupan vieressä. Mulla on komentajana lupa käveltellä chillisti peräs. Mees tonne sienen perään. Vihollinen suoraan saatissa. Jaha. Ottakaa tuliasemat ja sen jälkeen tuli on vapaan. Mä menen liian matalaks. Noniin. Me näkee meet. Nosti ase. Siviili tulee heti tulilinja. No tuli vapaa sitten kun on otollinen hetki. Mä katon meidän selustaan. Näkö sä Pate mitään muita siellä vai onko se toi yks vaan tyyppi? Se on yhden jätkän tyyppi vaan nyt tällä hetkellä näin. Kai me ammutaan se sitten. Ihan hullu hieman. Vestistä laakaksi. Sua ammuttiin mursu vestistä päin. Oh, mursu on maassa. Mä rahan se ton talon päin. Putos. Siviili me helvetti. Kato taas, oliko pää... Ei ollu pääasu. Ei kun olla... Oliko suoraan vestissä, niin se oli ne vaan siviilejä taas. Laitan sulle suolaliuosta sun omasta repustasi. Mitä vaikuttaa? Sukin tässä herää nyt. Joo. Taitaa vähän afkaa tässä sama. Ah, okei. Okay. Taas siviili. Hei, Southwest. Onko se vihollinen vai siviili? Toi ryömiä vai? Ei, kun sinä tuossa mäen kukulan takana. Onko se kyyvissä oleva siviili vai oliko se vihollinen? Mä en näe. Äsken vilahti jotakin. No. Jos menet tuossa tie yli tämmössä toi palvelu. Tiimi punainen, niin menkää sitten tohon peikeltalolle. Joo. Koukatkaa sieltä. Mennään sieltä vasemmalle. Täällä on yksi siviili. Ei tää kyllä muuta näy. Tässä... Jos todennäköisesti on tässä seinä takkaan vihollisia. Siellä on lisää tota satamaa.
suosittelen vahvasti heittää granaattia sinne halliin sisään. Pääseekö sinne sisään? Pääsee. Eikö ne siellä Arma 2 tai Deitsetä modi ole pelannut? En oo. Tai on Arma 2, mutta siitä on niin monta vuotta. You're up sitten. Mulla ei oo fragei. Mulla. No, sit sä heität. Niin, tänne. Juusin halliin vaan sissään. Katotaas. Juu, saa auki. Eiköhän se... Ei ainakaan mitään tuskia kuulunut. No niin, menkää clearaamaan se. Jaha. Nääni. Tässä on pakko bugaa toi rakennusten juttu, kun tota... Ei näistä oo mitään tuhoutunut. Yks on. No joo, yks on. Vai laskiskohan ne joka ikisen huussi, ulkohuussi ja kaikki nää kanssa? Mut se tarvii laskea kyllä nolli ja se prosentti, ei tästä tuu mitään, jos se laskee joka kerta, kun joku vitun pihan reunassa oleva aita tai joku kaatuu. Kapture. Onko se vain nippusiteet? Mulla joo. Mulla. Mut se ei näytäisi olevan yhtäkään siviiliä toi maassa. Chef, chikam. Tää on sillä tämmöset Solid Snake, NVG:t. Kaikki poijesti. Emme te sit se oo tie. Mä meen hakee heliflupperiin. Tuokaa toi... No itseasiassa tohon satamaan. Niin, minä viisaana puhuin itsekseni ja toi, joo. Tuokaa hei vankeja ja sitten niitä resursseja tohon satama-alueelle. Mä koitan, jos mä siihen laskeudun. Tai sitten tohon päätielle. Itseasiassa päätielle mä lasken. Selvä. Eli mihin menet resursseja vankeista vielä? Viekää siihen päätie- tai asfalttitien huudeille. Mä laskeudun siihen hallikohdille sitä tietä. Okei. Olivatko ohjeet tarpeeksi epäselvät? Joo, ei, mä kattelin vaan, että tää on vähän ahdas kyllä tästä hallikohdilta tää tie. Mut kyllä tähän ehkä. Onkin se. Et siellä, sä voit jää vahtia siellä sitä vankia, että se ei karkaa. Joo. Onks näkynyt yhtään enempää resursseja? Täällä keskipihalla on supply boxit. Se tulee kohta alas. Nyt. Käykää tosiaan tarkasti niitä kaikkia koppeja sun muita läpi, kun Arma 2 ei ole kauheasti noita, mitä näin on, sisäänmentäviä rakennuksia. Niitä spawnailee sit vähän niin, mitä ne on, jotain kanaverkkokoppeja tai vastaavia. Niin vihollisia vai? Joo. Et jos siellä on tyyli jossakin kopissa antautunut yksi tärisevä kaveri. Mistä vittu? Mm.
Ei joo, sä tarvitset vähän hoitoa. Älä. What? Mä seisun täällä niinku kattelin nurmikenttää ja tota... Mulla ilmestyi hetkeksi tää hiire rullaa toi capture-teksti. Capturaa sit vähän nurmikkoon. En mä tiedä nyt se... Mä käännyin, niin nyt se niinku katos. Mä koitan kattoo, että mitä tässä oli. Tää on ihan mun asia. Ei oo, mä ajattelin, että se pitäis turpansa hiukan vähemmän. Vähemmän, tai hiukan hiljaisempana, mut ilmeisesti ei riittänyt. Pitää käydä laittaa ne radiot pienemmälle. Lähteks liikkeelle? Audiosta, siellä on. Ai, se oli tässä mun vieressä kopissa. Mä en tiedä, milleen se oli niinku mun selkäni takaa, kun mä kapturesin sen. Audios on se radio, niin sen kun pistää pienemmälle, niin nuo potit ei kuulosta niin kauhealta. Siikki-pikki-tsupraisseri. Tää on nollaa, jos ei kiinnosta ollenkaan kuulla, mitä ne sanoo. No joo, kun me ei oikeastaan käytetä tota pelisisäistä raarioa, ne. Siinä on lukki, että se on ihan siinä suoraan deskriptionissa, että se on niinku scripted radio, että se ei... Se, mitä nää potit sanoo, niin... Tai siis niinku radio yli ei kuulu, mutta kyllä ne, jos sä seisot vieressä ja kuuntelit, että se mistä... Meni tuohon tielle. Se teleporttaisi mulla tuohon tielle. Tää vittu. No vieks vähän... takaisin, mä käyn kattoo, jos mä löydän vessi. Potato 1 on ilmoilla. Tuonne minne sitten. Niin joo, vois muuten ehkä aina vähän väliin kyllä käydä restartaas tätä serveriä, et... Se vois ehkä auttaa sit tohon FPS-sääkin. Kun tapahtuu armat ja kaikki räjähtää ja suplait menee järveen ja... Ei... Mangit kuole. No mä sain 50 FPS, kun mä tiputin overall with distance 500. Se oli 3000. Mulla ei ollut mitään FPS-ongelmaa vielä. Joo, mulla on yleisesti tää peli pyörinyt vähän kehnosti. Vaikka on pistänyt graf... Northwestiin varmaan ainakin mahtuu sit laskeutua, jos... Pistänyt graf poikin alas. Täydellinen. No. Escort prisoner. Release. Interaction. Load cap. Mä laskan, että se ei pysty kantamaan noin. Häh? Kupo pois tieltä. Snappi loudaa se vaan. Moi. Mä käyn ajaa tän paskan fobille ja sit mä... Ei se kopteri pysty kantamaan näitä laatikoita.
Ei vai. Sano, että no vehicle nearby. Jähäs. Mä otan sitten kuukilla toisen niissä. Pystytkö tuolla uotsilla hinaamaan näitä? Ei mä usko, että näin ei saa laitettua hinauskoukkoon. I walk the lonely road. Onks vähän hankaluutta? Poikani. Eikö tuo Jukun lentely... Mitä? Se osu puuhun. Voihan vittu... Eikä osunut. Mitä väitätte? Joo, se aika spontaanisti hajos. Ja missä se meidän uatsi oli? Mä sanoin, että mä vien tän popille. Okei, mä kuulun, kun toi kopteri oli tossa. No joho. Miksei tämmöttä... Niin no. Tää. Haluuks joku redeploya engineeriksi? Miksei vaan rajaa tätä? Koska sit me ei saa tuo aatikko. Ja meillä on vangit sille sisällä. Ellei joku muu haluu tulla. Mennään me koko tiimi sillä, että kaksi vielä vankeja ja kaksi vielä laatikoita. Sinkin. Sinkin. No tota ei kyllä itse asiassa tosta kauhean helpolla korjata. Tai kyllä se korjattuu saa, mutta sitten just kun se on ihan tossa halliski. Tarvis olla auto, millä hinaastu kauemmaks tai jotain. Jep. Ottakaa sieltä vaan ne, se laatikko ja kaksi hossua vaan kantoa, niin kävellä. No hossut muuten vuotaa vähän verta. No laittakaa niihin laastariin. Onko mikään ihme? Mä otan täältä jonkun räjähtäjä, mistä se tohon. Ei. Me ei voida puskea tota, kun siinä on se köysikin. Mun pitää mennä takas sinne helikopteriin ja irrottaa se köysi. Ok, mä koita. Pilot. Juu, tää on paskana. Paina B-tä. Unhook. Ja häviä tää Venäjä. Elo. Muistakaa, että voitte spämmiä sitä push-kreittiä. Menee nopeammin kuin esil kantama. Jep. Sitten jos pistää hidasta hölkkää, niin pystyy spämmiä sitä nopeammin kuin liikkuu. Saitteko te molemmat ne vangit napattuu vai? Mulla on ainakin toinen vangista. Right. Niin, ei mitään. Kiitoksia peleistä. Näkyillään taas. Yes, öitä. Joo, moi. Ja siellä on toinen vanki vielä tota kopterissa sit sisällä. Ilmeisesti. Kenellä siellä ei oo kannattava? Se on kaksi jätkää vielä helikopterilla. Mä nappasin tän tyypin täältä, no. Suhaji. Joo, mä olen tässä lähellä kans. Siviiliajoneuvo. Mitä
sitä vasta aikana joku rekka kyllä, millä pystyy sitten kuljettaa jalkaväkeä ja laatikoita. Jep. Mä nappasin vangin, niin mä lähdin käppäilemään. Mä räjäytäisin tuolla helikopterin. Mä tuun peräs. Mikä ajoi sun päälle? Niin no, jos mä kerran käppäilään koko matkaa, pieni niin... maassa. Oot sä nyt vaikka sit toi vanki, niin mä tuota supply grade. Sama se. Kyllä tässä kauemmin kestää, kun sä sitä työnnät. No, katsotaan millä tän kanssa menee. No, joo. Ja jos sä sun hiiren rullaa siihen käytit, niin sä hajotat sen tällä menoa. En pysty liikkumaan samaa tahtia kuin sä. No sä voit mennä edeltä ihan hyvin. Joo. Ja kun tää liikkuu joko nopeampaa tai hitaampaa, ei oo sama. Rauta ja Jugu, mikä tää on? Juu, me lähdettiin molemmat liikkumaan tuolta. Mä tuon tätä suklaita. Ja mä siirtelen tätä pankki. Joo, sieni täällä sai siviiliautosta, ja nyt mun pitää antaa sen CPR. Jumalauta, sieltä tulis... Jumalauta, tuot tulis rapnellii tänne asti. Me ollaan aika kaukana jo. Rautis. Ei mitään käsitystä. Se yhtäkkiä irrotti tosta lodiusta ja sit se tuo pisti vaan for skilled. Eli todnäk respawnas. No, mä tuun tän vangin kans siit huolimat. Niin ajaa tää vanki bleedaa parista paikasta, niin tarttisko tää paikata, ku eikö se estä ton waterboardauksen? This is gonna be a long walk. Yeah. Vai hä? Kuuluuko? Ei. Jaha.
olisiko kaikilla vaihtunut se 343? Ei. Mitään ei ole muuttunut, se yhtäkkiä vaan hajosi. 343 testi. Joo, ei. Perkele. Wait a minute. Kuuluuks nyt 152? Kuuluu. Haloo, kuuluuko mitään? Joo. Kuuluu. Mä luulen, että mulla oli jotenkin molemmat raariot lähtenyt pois päältä. Halo, halo. 152. Kuuluu. Kuuletteko te? 343 testi. 343 kuuluu. Eli mitäs vittu? Täällä toimi taaskaan radio. Ei. Joo, siis joillain toimii 343, joillain 152. 152 testi. Joo. 152 kuulee. Ok. Mikäkö tuossa äsken välillä oli? Helveti hyvä kysymys. Ah, nyt toimii taas vai? Joo. Okei. Okay. Oi jumalauta. Se, siitä lähtien kun pistettiin tää kampanja, niin nyt on asiat mennyt vituiksi. Niin, nyt kun te kuulette, niin tarvitsisiko tätä vankia paikata, et vaikuttaako se mitenkään? No siis jos se kuolee matkalla, niin tietenkään siitä ei saa intergeettiä. Joo. Vuotaa, niin paikkaa se sen verran. Joo, ei kivulla ole väliä sit taas. Joo, kun mä jotenkin muistelin, että se interrokkaus estyy, jos vanki bleedaa. Eiku jos oli sidottuna, niin siinä oli jotakin häikkää. Selvä. Joo, mä pistän täällä. Jos se tuli fobin alueelle sidottuna auton kyysi, niin silloin se pitäisi pukata. Mitä sä joku kuolit? Mä ajattelin, että mä teen taktiset, että mä haen kasotkan tämmöttä ja vähän nopeamman helikopterin, että täällä saisi otettua vangit kyytiin tästä matkalta nopeasti ja sitten otettua vielä tuo supply cratingin. Mut arvaa nyt vaan sitten, onks tää niinku semmonen, että tässä ei ole lainkaan huukkii. No oli se silloin vangit saanut sit tietenkin kummankin. How far am I? Mihin sä patenny jäit? Okei, mä oon sitä kreittiä. No missä rautis sit on? Rautis meni eel. Rautis on tossa rannalla. Joo. Etsee tähän. Joo. Joo, 930 metriä oli sillä matka. Mä menen täällä autotien pitkin vangia laatikon kohdalla. Tyhmä Arma. No niin, kaikki kyydis. Joo, mennään vaan Jugu.
metageima taas hei pikkasen. Mä siirrän noi supply crateit tonne. Yli jumalana. Ok. Hei, ootas. Pateolmaas. Tai siis tuolla rannalla. Se on suoraan meidän alapuolella. Ohi. Onks toi meidän kopteri? On joo. Meillä on nyt vähän erilaisempi kopteri. Onko tää Black Hawk? Kasatka. Juu, tää on kasatka. Ai. Aika... Joku sanoi, että ihan vitusti ketterämpi. Liiankin ketterä. No, tää on varmaan ryssien tuo versio. Mitä vittu? Ulos. Noin. Toi viittittekö sammuttaa he se helikopteri, kun se hukas jotain omaas? Joo, se... Joku mä meinasin ite hypätä ulos, no mä olin ulkon, sit se heitti mut tonne perällä. Take controls, engine off, get out. Toi. Joo. Ja vanki juoksee karkku. Miksi se karkuu juoksee? Täällä mä yritän pysyä sen perällä. Onks toi meidän watch? Joo, se on minä. Seuraa sitä sun uatsia, sen takia. Seuraa sitä sun uatsia. Pitää käskyttää, että jätkä tänne fobille. Miks? Niin hoidatteko te tämän vangin? Joo, nää pitäis nyt tulla tohon foppelille. Miks se vankki on edes vapaa? Noni. Siksi koska sitä ei voi pit... Noniin. Hyvän näkös toimintaa. Noniin, mitäs sitten? Joo. Oliko... Meidän varmaan kantsii vähän yhtenäistä meidän geariin, kun joltain puuttu kiikarit ja joltain puuttu mitä. Ajaa, meiltä ei puuttunut mitään kuin meiltä. Siis mitä puuttu? No mä ainakin kuulin, että joillain ei ollut kiikareet, itse asiassa hyvin vähällä oli. Mutta se voi olla, että ne, jotka läks jo, niin niillä ei ollut.
Se oli Etski ja Aksu kun lähti ja niin meillä oli kyllä kaikilla mitä tarvittiinkin. Niin joo, ja sitten noit cable tai. Joo, cable tai sitten kyllä puuttu melkein kaikilla. Joo, mulla on niitä 4 kappalet. Mä olin vissiin ainoa, joka niputteli noita. Enhän sit mun vetää aika hieno. Eiku mulla on 5. Mikä on hieno? Enhän sit mun vetää, vaan tässä ikkunastakin voi kiivetä sisään ja ulos. Joo. Joo, tää missuskriptua pitäis vähän säätä. Höpömpöpömpöpö. Niin, kansi ottaa se IR-strobe mukaan. Se itse asiassa heijastui tästä mun lähitähtäimestä vähän ikävästi. Näkö siitä lasista niinku heijastus välillä. Just. Mikä tähtäjä sulla sitten oli? Mikä tää on? Joku holosaitti vissiin. Perst 3 kautta 2 dp. Joo, niin sehän on semmonen lasi, eikä ookin semmonen. Niin joo. Sulla on reilit siinä vai otitko se semmosen vähän? AK 103 zenitko. Jos on reilit asseissa sinne päällä, niin saa tämmösen kuin 1P76 Rakurs PM, niin siitä ei mun mielestä, siitä ei heijastu nuo. Olot. Ja hieno. Hyvä näkymä. Mikä se oli? 1P76 Rakurs PM. Joo, ei oo. Pitää olla reilit siinä asseissa, niin kuin siinä takanakin. Käväisenpäs itse ainakin savukkeella ja mietiskelen samalla, että mihin sitten seuraavaksi. No toi on kauhean pieni tää. Siellä oli yksi mikä on isompi. Oho. Mut se sitten taas ei oo tossa. Se tarvii sen Eirailin. Mikäs se oli noista se isompi? Ei toi. Ei toi, vittu kun ne saa paskat nimet. Niin ja... Ei niinku kerro paskaa vittuukaan. Voi vittu, tää on kyllä järkyttävä kokonen tää skope. 1PN34. Joo, se on hyvä kiikari. Oi. Se nyt on se yksi. Aivan hemmetin blurine. Ei näe mitään. Mikä vittu se nyt oli? Mikäs tää on? Tää on. Tossa joo. Mikäs tuon nimi oli? PKAS. Joo, mäkin kahtelin sitä, että tää on aika hyvän näköinen. Joo.
Siinä on kyllä sormenjäljet siinä lasissa yönässä. No niin joo. Mutta ei nyt hirveä isotta. Tai en tiedä mitä spermajälkiä nuo ei ne sormenjäljet näytä. Mulla on tossa Rifflemanin loadoutissa toi lyhyen kantaman tähtäin, pitemmän kantaman tähtäin ja sit ylätähtäin. Tehdään semmoinen. Laitoin. Jaa, sulla on niinku ihan kaikkea mahdollista. Tuolistani noustessani alkoi kyllä ramasee aika pahasti, että meikä feidaa. Okay. Joo. Mut mä heitä kyllä lippaa ensiksi, et helvetin hienosti toteutettu. Missio. Respect money. No. Täskoppi on ihan hirveä. Tää PGO-7V3. Ei tosta saa mitään selvää. Sitä tulla raketinheittimille se tähtää. Juu, se on sen RPGn tähtää normaalisti. Just. En mä tiedä miksi ne on tehnyt siitä rynkkyy yhteen sopiva versio. Kai se on siksi, että sit, niinku, jos jollain on se tähtää, niin voi niinku, vaihdella sen ja RPGn välillä tai jotain. Mm, joo. En tiedä toimiiko se armassa niin, mutta varmaan niinku, irli. Säästää rahaa, kun toi ei tarvi rynkkyyn maksaa edellistä tähtäintä. Onks mitään tietoa milleen tosas, jos kopes lukee Night Vision Support, Secondary Supported, niin millä sä saat siihen sitten Night Visioni? Secondary Supported, mitäs meinaa, että sen kanssa pystyy niinku käyttämään näitä, että nämä normi Night Vision lasit toimii sen kanssa. No koitetaan, mulla on nyt se. Ei taparu mitään. Itse asiassa se on pienenlainen niinku vihriä, mut se ei niinku näytä. Ah niin, okei, se voisit meinaa sitä, että se on niinku passiivinen infra. Infrapuna tehostin, että niinku se näkee paremmin hämärässä, mutta ei silti niinku pimeä näkö. Mm. En mä tiedä, että jos siinä lukee primary included, niin se tarkoittaa, että se on niinku vaan siinä yönäkötähtäin. Joo, sen mäkin tiedän. Niin ne tähtäin, joo. Secondary support tarkoittaa sitä, kun sä painat sitä control oikean puolesta, niin se vaihtaa siihen niinku kahto vaikka sen kiikarin yläpuolelta, niin tietenkin siinä katossa toimii. Ah, okei. Okay. Mutta miten se liittyy siihen Night Visioniin? Sinun lukee, että Night Vision primary supported, eli se sun pääkiikari osa niinku niin. Sillä näkee, niin, mutta sitten siinä on, joo, secondary supported, niin se tarkoittaa sitä, että se näkee vaan sillä sitten sillä toissijaisella tähtäyksellä, eli esimerkiksi sen kiikarin yli tai jollakin pikku punapisteellä sinne sen tähtän yläpuolella. Joo. No esimerkiksi tämä 1P78, niin tämä on kyllä siitä paska samalla lailla kuin se yksi tuo jenkkien skope, missä ei tässä päällä ollut minkäänlaista pistettä, vaan se niin kuin kattoo tästä yläpuolelta. Tällä ei voi tähdätä. Mutta on se parempi kuin lonkalta ampuminen, jos on ihan niin kuin pari metrin päässä joku. Juu, siinä mielessä. Okei. Okay. Ei oo AK:n kaliberi tämä PKM. Vähän isompi. Katsotaan sitä oikein. Okei, mikäs tää on? Oi jumalauta. Joo, olisiko nää pelit tässä? Aika lailla. Miks tuolla on BP2 tonne?
Se oli osa sitä. Se on kyllä tankkikryville sopiva vehe. Joo. Jos ottaa 1 PN93-2, 1 tai 2, niin vaikka sä pystyt sulla on niinku vaihtoehto käyttää tota aseen iron sightteja, niin sä et kumminkaan näe siitä mitään. Et se on turha. Riippuu aseesta. No juu. Täällä VSS Winteresillä näkee. Joo, täällä AK:lla ei näe. Radio check. Check. 152. Onko jompaa kumpaa ampua? Ei. Bug. Sitten kun saan, mä testin tätä haulikkoa. Joo, mä pidän tän. EKP-1S-03. Kyllä tarvitsisi olla samanlainen skopeet. Joko Iron Sightel, lyhyt, tai sitten lyhyt matka, jompikumpi, molemmatkin käy. Ja sitten, mieluusti keskimatka ja pidempi matka. Mutta nähtävästi näillä ryssillä ei ole sellaista. Jätitkö sä muuten ne termobaariset granaatit? Kaatoi vahingossa jätti. No, eikä se nyt niin paha. Helppo hoitaa fobit. Ehkä. No jos ne tuntuu, että ne on ihan vitu open, niin kai ne voi ottaa sitten pois. Ampuu yhden semmosen sinne. En mä vaan testasin siellä, kun siellä virtuaaliarsenaalissa on siellä on se yksi. Siinä on se yksi joku 10 tyypin niin kuin rivistö. Niin. Jonne seisoo ihan vieri vieressä. Niin. Niin mä ammuin siihen niin kuin päätyyn normaaliin granaatinheittimen ammuksen, niin siitä kuoli ehkä tyyliin 2 ekaa. Mut sit kun mä ammuin sillä termobaarissa siihen samaan kohtaan, niin ne kaikki delas vaan siitä. Siksi, koska se varmaan se termobariinen ei kuulu tähän Acein typerään sirpalesysteemiin, niin sen takia se toimii ehkä vähän paremmin. Niin. Ne ei se sirpale ihan perässä, ne vois olla vähän useampia. Ja siinä on varmaan kyllä, että se ei välttämättä käytä edes niitä sirpaleita muutenkaan. Että niin, se vaan tekee damagea niin kiinteästi sillä alueella. Niin. Tässä me ei se sirpaleet sanoo. Eikö niitä sirpaleja simulla, niitä monta kun sirpaletta siis simulla, niin eikö sitä sano nostettu? 10. Niin. Vaan 10. Sanostaanko mä sen 30? Melkein. Tää on nähdä sitten miten FPS laskee ihmisellä aina kun räjähtää jotakin.
pitäisi ottaa haulikkoa pitkältä etäisyydeltä, tämä backshotti. Oletko valmis? En. No, kuinka kaukana mä muuten oon? Kyllä lähtee. Range Vanderis on alla 130. Mulla on 226, kun mä tähtäisin suhun. Oot, katsotaan vaan uusi. Katsotaanko mä suuntaan vahingossa? Mikä vittu se oli se numero? Siis osoititko sä mun ohitte? Joo, se oli, joo, oli käs, joo, 131 oli. Kato vähän sitä suunta. Se range siellä alhaalla. Noniin. Are you ready? Kai si. Suko ees? Ei. Mä en varmaan oliks noin mustelmat vanhoja, mitä mulla keskustelussa. Mä näen kyllä osumia sun ympärillä, mutta mä en tiedä osuuko sun itse. Mäkin kuulin osumia mun ympärillä. Mä ammun vähän ylemmäksi. Täs osuu. Don't die! Veri, minä tulen. Juu, se on mais. Pieni. Tarjikin ammuttiin selkään haulikolla ja sille ei käynyt mitenkään. Se varmaan birdshotteja muutenkin. No ei sulla mitään injuria. Vähän tuli torso. Kumminkin pulssi meni torsoon, tuli mustelma. Niin... Voi ei, pitää antaa CPR. Kaverille tuli rintaan mustelma. Meni sykeen. Hei just. Varmaan herää tästä heti, kun saa sykkeen. Se saattaa sen tehdä. You find no harder than no. Onko sykettä? Normaali, no niin. Piikki perseessä. Dodi. Jätkä vaikka. Neljä mustelmaa. Eikö siis neljä minor bruisea rinnassa jää sykemmin? Eikö mulla ollut haavoja? Ei. Mitä vittu? Et sä vuotanut. Ei tässä ole mitään järkeä millään tää lähtee tai tajuvaa. Me pitää laittaa vissiin resistansseja vähän isommalle sitten. Mitä resistansseja siellä nyt on? Siellä on Ace Medicaalista se pelaaja kautta, tai AI, se resistanse. Tai resistinkään vittu se sanalle. Siis critical damage threshold. Vai? Niin, vissiin se. Siinähän se lukee sen, joo. Joo, mä nostan sitä 50%. Olisiko kahdella? 20. Siis kahdella, kaksinkertainen tai... Oho. Vai niinku... Ehkä kaksinkertaista. Kyllä, no, nyt, mä... puolit, kyllä nyt puolilla, puolilla toistella. Mm. Mä nostan samalla vähän sitä IV-reittiä. Tuo.
Absolute motherfucker. Joo. Mut joo, ei kai siis. Joo. Haluatko sä haluaa ottaa valon paskaks vai? Ehkä. Mä ajattelin, et miksi niinku tää on näin hämärä, vaikka mä ytein ton lampu. Näkeekö rauta enää mitään loadaatteessa? Kyllä, tää on tarpeeksi hyvin. Joo. No. No niin, eiköhän tää ollut tässä. Joo. GGVP. GG, vaikka. Moi. Moi. Joo. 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 What else? that might be a bit much. Morphine, yeah. Looks good. Let's add RPG. Ooh, fucking hell. That's kind of heavy. Ooh, fucking hell. How many max? 0. Yep. One. What the fuck? That's the biggest bag I can get. And it doesn't matter if I... Fuck. This loadout is unviable. Yep, completely unviable.
Oh, well.